No niin, voidaan varmaan aloitella sitten meidän päivän ohjelmaa. Arvoisat panelistit, arvoisa yleisö täällä Eurooppa-salissa ja myös tilaisuutta linjoilla seuraavat, tervetuloa tähän puolueiden EU-paneeliin. Vaalipaneeleitahan meillä on koko ajan järjestetään aika useita. Tahti nyt vaan kiihtyy, kun mennään huhtikuun alkua kohti. Järjestäviä tahojakin on monia, mutta varmaan moni on miettinyt sitä, että miksi meillä ei ole enempää EU-aiheisia paneeleita. Vaikka eduskuntavaalithan on mitä suurimmassa määrin EU-vaalit, koska niin kuin tiedetään, eduskunnalla on tärkeä rooli ja pääministeri johtaa Suomen EU-politiikkaa. Näinpä kun ajattelee komission edustuston roolia, meidän tehtävä on käydä tällaista vuoropuhelua Suomessa päättäjien ja kansalaisten kanssa, mutta myöskin ihan seurata sitä, että miten esimerkiksi EU-politiikkaa käydään kentällä. Ja voisi sanoa näin melkein 30 vuoden Suomen EU-jäsenyyden jälkeen, että ehkä ei ole mielekästä enää, että me mietitään ollako vai eikö EU:ssa. Me ollaan nähty, mihin pahimmillaan tällainen keskustelu kansallisesti voi johtaa, eli tietysti tässä mä tarkoitan Brexittiä. Se on ollut suuri virhe ainakin meidän näkökulmasta ja myöskin kansalaiset siellä nyt aika suuri enemmistö niin katuu tätä suurta päätöstä. Komission edustustana me halutaan kantaa meidän oma kortemme tähän kekoon ja mahdollistaa nimenomaan tämmöistä EU:ta koskevaa keskustelua. Tähän mä sanoisin, että EU-politiikka on kansallista politiikkaa ja kansallinen politiikka on tietysti EU-politiikkaa. Ja Suomi on tietysti lujasti mukana EU:ssa ja myöskin EU-päätöksenteossa. Ja vois todeta mielihyvin sen, että suomalaisten kannatus EU:hun on hyvin korkealla. Ja mä voin tässä vaan mainita muutaman luvun. Viimeisimmän eurobarometrin mukaan 57% suomalaisista luottaa Euroopan unioniin. Tämä luku on noin 10% korkeampi kuin EU:n keskiarvo. Lisäksi 73% suomalaista on optimistisempi EU:n tulevaisuudesta kuin keskimäärin kansalaiset muualla unionissa. Ja tässäkin se ero on noin 10% luokkaa. Tämänpäiväisen tilaisuutemme tavoitteena on keskustella Suomen EU-politiikan suunnasta nyt tässä kiristyvässä globaalissa kilpailun keskellä ja myöskin Venäjän hyökkäyssodan oloissa. Ja me haluttaisiin haastaa puolueita, kysellä, kuunnella panelistien näkemyksiä nimenomaan EU-politiikan sisällöstä ja Suomen EU-vaikuttamisesta vuosina 2023-2027. Ja näihin vuosiinhan osuu sitten nykyisen ja tulevan komission ja Euroopan parlamentin kaudet. Eli me kuullaan nyt viiden suurimman eduskuntapuolueen ehdokkaita, joista jokainen on keskeisesti linjaamassa oman puolueensa EU-tavoitteita. Meillä on mukana vihreissä Atte Harjanne, SDP:stä Eveliina Heinäluoma, keskustasta Riikka Pakarinen, perussuomalaista Sakari Puisto ja kokoomuksesta Elina Valtonen. Ja moderaattorina toimii tänään ulkopoliittisen instituutin ohjelmajohtaja Juha Jokela. Ja sitten tämän paneelikeskustelun lopuksi niin kommenttipuheenvuoron esittää Elinkeinoelämän keskusliiton puheenjohtaja, toimitusjohtaja Jyri Häkämies. Ja ennen kuin me nyt aloitetaan, niin mä haluaisin vielä kiittää EK:n Kaisa Soro-Pesosta ja hänen tiimiään hyvästä yhteistyöstä tässä tilaisuuden ideoinnissa ja järjestämisessä. Ja mä katson, että meillä kaikilla on yhteinen intressi, että me käydään aktiivisempaa EU-keskustelua Suomessa. Ja mä pyytäisinkin nyt, että kaikki panelistit tulisi tänne eteen. Ja nyt mä annan puheenvuoron sitten Juha Jokelalle. Ja Euroopan komission Suomen edustuston puolesta, niin tervetuloa. Arvoisa yleisö, hyvät panelistit, kiitos kovasti tästä tehtävästä. On ilo ja kunnia olla täällä moderoimassa tätä hienoa paneelia hyvin tärkeästä aiheesta. Ja kuten Maria Blässer tuossa jo sanoi, niin meillä ei ainakaan toistaiseksi vielä ole ollut kovinkaan paljon EU-poliittista keskustelua. Ja tosiasia on nyt se, että näissä eduskuntavaaleissa hyvin pitkälle vaikutetaan myös sitten siihen, mitä Suomi ajaa Euroopan unionissa, erityisesti Euroopan unionin neuvostossa, ja jotkut ovat tituleeranneetkin näitä vaaleja EU:n ministerineuvostovaaleiksi, että siinä mielessä merkittävät vaalit käsillä.
Mä toivoisin tässä keskustelussa panelisteilta sellaisia hyvin lyhyitä ja napakoita kommentteja ja vastauksia kysymyksiini. Ja toivon myös, että voimme välttää sitten tällaista EU-jargonia ja puhua näistä asioista selkeästi yleiskielellä. EU-asiat eivät ole niin vaikeita kuin usein meidän asiantuntijoiden puheesta vaikuttuu, tai sellainen vaikutelma tulee. Tässä paneelissa on suunniteltu, että olisi kolme tällaista isompaa teemaa, ja tämä ensimmäinen on juuri EU:n kilpailukyky ja talous kiristyvän geopoliittisen ja geotaloudellisen kilpailun aikana. Ja tästä nyt tietenkin Venäjän hyökkäyssota ehkä on kaikkein äärimmäisin esimerkki tällä hetkellä, mutta tämä geopoliittinen geoekonominen kriisi on tässä keskiössä. Samalla me katsotaan, että olisi tärkeää puhua siitä, millaisia EU-energia-, ilmasto- ja ympäristöratkaisuja on odotettavissa, millaisia tarvitaan ja mitä sitten Suomi näissä kysymyksissä tulee seuraavan 4 vuoden aikana ajamaan. Ja lopuksi sitten vielä mennään tähän isoon teemaan EU:n ja Euroopan turvallisuuspoliittisista ratkaisuista. Mut tervetuloa myös sitten vielä kerran yleisö täällä paikan päällä ja myös siellä päätteiden äärellä. Ja lähdetään liikkeelle tästä taloudesta ja kilpailukyvystä, johon kuuluu myös sitten EU-taloudelliset ulkosuhteet. Mä itse ajattelisin, tai EU-tutkijana on ajatellut niin, että Suomen tässä EU-politiikan DNA:ssa vaikuttaa olevan ajatus siitä, että edistetään sääntöpohjaista vapaakauppaa globaalisti ja sitten toisaalta kovaa ja reilua kilpailua EU-sisämarkkinoilla. Mutta nyt ehkä se kysymys sitten EUlle ja Suomelle onkin se, että pärjätäänkö tällä linjalla tässä kiristyvässä geotaloudellisessa kilpailun maailmassa, jossa muut suurvallat investoivat infraan, tukevat yrityksiään ja rajoittavat myös sitten kansainvälistä kilpailua, kansainvälistä kauppaa. Ja mä ensimmäisen kysymyksen heittäisinkin Evelina Heinäluomalle ja kysyisin, että missä määrin ja miten EU tulisi vahvistaa taloudellista strategista autonomiaansa ranskalaisittain Euroopan taloudellista suvereniteettia. Ole hyvä. Joo, kiitos ja hyvää iltapäivää. No niin, nyt kuuluu paremmin. Hyvää iltapäivää. Ehkä lähden liikkeelle siitä, mistä tuossa alustuksessakin oli puhe, että vaikka toisaalta olen samaa mieltä siitä, että ei ole syytä käydä semmoista ollako vai eikö olla unionin jäsen, mutta on syytä käydä sellaista keskustelua, että mitä tämä unionin jäsenyys Suomelle tuo, koska kuitenkin meille tulee uusia sukupolvia koko ajan ja jolle me käy koko ajan sitä keskustelua, että mitä tämä unionin jäsenyys, mitä lisäarvoa se meille tuo, niin se saattaa unohtua ihmisiltä, niin kuin ollaan nyt nähty. Ja senpä takia niin kuin vastaus tähän kysymykseen kyllä mielestäni on se, että kyllä meidän pitää edelleenkin puhua hyvin vahvasti näiden yhteisten sisämarkkinoiden, vapaan kilpailun, yhteisten pelisääntöjen puolesta. Pienenä maana me emme pärjää tällaisessa kilpailussa, jossa nyt jokainen maa varustautuu omilla päätöksillään ja tukee omia yrityksiään, vaan kyllä se meidän lisäarvo ja koko EU-alueen kyky pärjätä tässä kansainvälisessä kilpailussa syntyy siitä, että meillä on nimenomaan EU-alue kilpailukykyinen, eikä niin, että jokainen EU-maa vain katsoo omien rajojensa sisäpuolelle. Joten uskon, että olen optimisti luonteeltani, uskon, että nämäkin ajat väistyvät ja meidän etu on kuitenkin sit puolustaa sitä perusperiaatetta, jonka pohjalta unioni on aikanaan myös syntynyt. Joo, kiitoksia. Mennään tästä tähän kauppapolitiikan sektoriin ehkä vähän tarkemmin, kun tilanne tosiaan on se, että usein sanotaan, että Suomen ja EU:n tavoite on edistää sääntöpohjaista kauppapolitiikkaa. Mutta nyt kuitenkin tässä maailmassa nähdään hyvin vahvasti myös protektionismin paluu. Ja nyt jos protektionismi palaa muualla kuin unionissa, niin miten EU:n tulisi tähän tilanteeseen tavallaan reagoida? Ja kysyisin nyt Sakari Puistolta, että millaista kauppapolitiikkaa EU näissä olossa harjoittaa seuraavina vuosina? No mä sanoisin sen niin, että EU on pakko menestyä taloudellisesti sen niin kuin dynamiikan puolesta, eli sellaiset kysymykset niin kuin verotus ja kilpailukyky, osaaminen, innovaatiot, tällainen. Jos emme siinä pärjätä, niin me ollaan huonoissa jamoissa ja pitää niin kuin sisämarkkinat hyvät, vapaakauppa, reiluin säädön, mutta se kysymys, että kun maailma ei toimi ikään kuin ideaalisesti
laissez-faire-periaatteilla, että on erilaista protektionistista toimintaa tai teollisuusvakoilua, kaiken maailman häiriötä tässä, niin kyllä siinä tietysti niin kuin realistinen täytyy olla näiden lieveilmiöiden kohdalla. Mä en kannata tällaista niin kuin kilpailevaa teollisuuspolitiikkaa tai keskuspankkien valuuttasotia tai vastaavia niin kuin hyvin voimakkaita interventioita, mutta erilainen koordinaatio, sanotaan huoltovarmuuskysymykset, teknologiapolitiikka ainakin, ettei me niin kuin luoda erilaisia haavoittuvuuksia teknologiapolitiikassa, niin tämän tyyliset toimet on tarpeen. Kuitenkin sanoisin sen, että nyt kun tässä puhutaan niin kuin kolmesta isosta blokista, tämä on niin kuin länsi, EU ja Pohjois-Amerikka ja sitten Kiina niin kuin tämmöisenä niin kuin kaupallisena taloudellisena systeemisenä kilpailijana, niin Kiina ehkä kuitenkin vähän liian aikaisin lähti niin kuin isoihin peliliikkeisiin siinä mielessä, että nyt kaikki on varpaillaan, että he on kuitenkin vasta sen 35 vuotta uudistanut taloutta, että vaikka se oli kuinka nopeata, niin mä en ihan jaksa uskoa siihen, että ne pystyisivät niin kuin perinteisen lännen ylikäveleen ainakin, että he on ehkä vahva kilpailija siinä. Joo, kiitoksia. Ehkä siirrytään tästä oikeastaan tähän EU:n sisämarkkinapolitiikkaan, kilpailukykyyn erityisesti siinä, ja tässä on jo aika pitkään keskusteltu juuri valtion tuen kilpailupolitiikan roolista, joka on tavallaan sitten juuri tämän kauppapolitiikan kolikon toinen puoli. Ja tämä keskustelu on siinä mielessä aika pitkäkestoista, että Saksa ja Ranskahan iskivät pöytään jo ennen koronapandemiaa suunnitelmansa siitä, että miten teollisuuspolitiikkaa pitäisi kehittää Euroopan unionin alueella. Ja tässä tavoitteena oli luoda toimintaedellytyksiä tällaisille eurooppalaisille voittajayrityksille. No nyt tietenkin koronapandemian yhteydessä voisi sanoa, että tämä juna, joka lähti jo liikkeelle, niin on kerännyt aika paljon vauhtia. Ja nämä tukipäätökset, valtiotukihöllennykset myös ovat sitten osaltaan siihen vaikuttaneet. Ja nyt oikeastaan se iso kysymys mun nähdäkseni on se, että miten Suomen pitäisi vaikuttaa tai suhtautua tähän kehitykseen, jossa nimenomaan kilpailukyky, valtion tuet, sisämarkkinoiden sääntely laajasti on EU:n poliittisella agendalla. Pystytäänkö me vaikuttamaan tavallaan siihen, että mihin tämä juna aikanaan sitten tulee pysähtymään, mikä on se liiketoimintaympäristö. Ja mä kysyisinkin nyt oikeastaan Elina Valtoselta, että mitkä ovat teidän näkemyksenne ja kokoomuksen näkemykset tässä suhteessa. Joo, oikein hyvää iltapäivää kaikille ja kiitos kutsusta tänne. Kyllä Suomen näkökohdasta, mutta sanoisin, että laajemmin koko Euroopan näkökulmasta, niin on päivän selvää, että meidän tulee jatkossakin satsata niin paljon kuin mahdollista markkinatalouteen ja kilpailukykyyn. Itse asiassa sen sijaan, kun puhutaan strategisesta autonomiasta tai strategisesta suvereniteetista, niin itse haluaisin puhua strategisesta kilpailukyvystä. Koska pitkällä aikavälillä minkäänlainen omavaraisuus tai huoltovarmuus tai edes se, että me pystytään strategisesti puolustamaan meidän eurooppalaista elämäntapaa, ihmisoikeuksia, oikeusvaltiota ja demokratiaa, niin se edellyttää sitä, että me pärjätään myös taloudellisesti. Ja Suomi tietysti pienenä maana, no me voidaan vaikuttaa sen verran, mitä voidaan vaikuttaa, ja kokoomuksen näkökulma on se, että meidän pitäisi ottaa paljon paljon proaktiivisempi ote EU-vaikuttamiseen tulevalla hallituskaudella. Voidaan mennä siihen ja yksityiskohtiin myöhemmin, mutta ennen muuta on myös tärkeää se, että me itse ei pyritä lähtemään kilpailemaan semmoisilla areenoilla, siis nimenomaan niin kuin yritystuki muodossa, missä me ei niin kuin aidosti voida niin kuin lähtökohtaisesti pärjätä. Kyllä pienen reunavaltion etu on se, että kilpailua käydään mahdollisimman läpinäkyvin ja selkein säännöin, jotka on samat kaikille. Ja sitten viime kädessä, jos mietitään niin kuin kansantalouden tällaisia lainalaisuuksia, niin protektionismistahan kannattaa luopua jopa yksipuolisesti. Eli jos on niin, että on joitain valtioita tai joitain alueita, jotka tukevat tietynlaista yritystoimintaa tai tiettyjä toimialoja, niin sitten meidän pitää vaan niin markkinatalouden hengessä hyväksyä ottaa ja keskittyä itse tuottamaan kilpailukykyisemmin jotain muuta ja myydä sitä. Eli sen sijaan, että lähdetään ikään kuin pääomilla kilpailemaan, johon meillä ei tietysti pienenä valtiona, mutta näkisin, että pitkällä aikavälillä tai lyhyelläkään, niin Euroopalla ei ole muskeleita kilpailla tällaista niin kuin tavallaan valtion tukipääoma sodassa. Joo, kiitoksia kovasti. No, tässä on tutkijakollegani Timo Miettinen esittänyt Helsingin Sanomien vieraskunnassa, että oikeastaan tämä kehitys voitaisiin niin kuin
nähdä, että silloin, siinä on kaksi tämmöistä niin kuin vaihtoehtoa tai mahdollisuutta, mihin se johtaa. Toinen on se, että jos tätä valtion tukipolitiikkaa, oikeastaan sisämarkkinoiden kilpailupolitiikkaa höllennä, niin sisämarkkinoiden vaarana on niiden eriytyminen. Ja sitten toisella puolella on se, että jos ei tähän reagoida ollenkaan, niin vaarana on myös sitten EU:n kilpailukyvyn globaalissa mittakaavassa heikkeneminen. Ja tähän sitten voitaisiin päästä, tätä voitaisiin edistää sillä, että lisätään yhteisiä toimia, joka sisältää myös sitten yhteisvastuun lisäämistä mahdollisesti. Eli kaksi vaihtoehtoa, sisämarkkinoiden eriytyminen tai sitten tämä yhteisvastuun lisääminen. Ja mä kysyisin nyt Pakariselta, että kumpi näistä on suurempi uhka Suomelle, sisämarkkinoiden eriytyminen tai sitten EU:ssa yhteisvastuun lisääminen? No kyllä mä näen, että kumpikin on suuria uhkia näistä. Jos ajatellaan ensinnäkin näitä sisämarkkinoita, niin kyllä mun mielestä niin kuin Euroopan unionin täytyy tehdä kaikkensa, että nyt pystytään edistämään ja kehittämään edelleen toimivia sisämarkkinoita. Että se on ollut se niin kuin menestyksen tuoja Euroopan unionilla jo aikaisemminkin, ja sisämarkkinat täyttää 30 vuotta, niin musta olisi tosi surullista, että me tässä kohtaa lähdettäisiin niitä murentamaan. Mitä tulee näihin valtion tukisäädöksiin, niin kyllä niiden höllentäminen on ehdottoman niin kuin vaarallista, uhkaavaa erityisesti Suomelle, joka on vientivetoinen maa ja isossa osassa vienti kohdistuu Euroopan unionin jäsenvaltioihin. Eli kaikkemme pitää tehdä myös kansallisesti, että näin ei kävisi. Mutta sitten kun tullaan siihen, että onko sitten tämän johdosta lopputulema se, että yhteisvastuuta pitää kasvattaa, niin toki yhteisvastuusta puhuttaessa, niin yhteisvastuuta on monenlaista. Sitten jos puhutaan taloudellisesta yhteisvastuusta, niin jos puhutaan näistä velkapaketeista ja muista, niin mun mielestä siihen ei pidä mennä. Mutta kaikkeen muuhun niin kuin yhteistyöhön, jotta me voimme meidän teollisuutta, meidän yrityksiä kehittää, niin totta kai sitä pitää tehdä ehdottomasti. Ja erityisesti jos puhutaan vihreästä siirtymästä, jonka myötä erityisesti näitä valtiontukisäädöksiä nyt on sitten oltaisiin höllentämässä, niin täytyy muistaa se, että Suomi on kuitenkin pystynyt yritystensä kautta jo käytännössä niin kuin, kehittämään vihreätä siirtymää. Meillä on hyviä innovaatioita, eli siinäkin mielessä kyllä potkaisisi meitä aika pahasti, jos nyt sitten muut valtiovetoiset lähtisi niin kuin yritysten kautta tätä kehittämään. Joo, kiitoksia. No sitten Atte Harjanne, miten te näette asian? Kumpi on suurempi uhka Suomelle, sisämarkkinoiden eriytyminen tai sitten yhteisvastuun lisääminen tai kääntäen, että millaista sisämarkkinapolitiikkaa Suomen tulisi ajaa seuraavat 4 vuotta ja millaiseen yhteisvastuun tulisi varautua? Kyllä mä näen ihan rehellisesti, että sisämarkkinoiden eriytyminen tai romahtaminen on suurempi uhka. Jos ajattelee suomalaista yritystä, joka miettii vaikka vientimahdollisuuksia, niin tilanne, jossa meillä nimenomaan se Euroopan unionin keskeinen vahvuus, ne sisämarkkinat ja reilut sellaiset, ei olisi olemassa tai heikentys huomattavasti, niin kyllähän se sitä toimintaedellytyksiä huomattavasti niin kuin enemmän heikentää kuin se, että me tehdään EU-tasolla yhteisvastuullisempaa politiikkaa. Mutta sitten tässä on se haaste, että me vaan huolettaa se, että sen yhteisvastuun varjolla itse asiassa päädytään niin kuin tavallaan tekemään Saksan, Ranskan intressien mukaista tavallaan, että meidän pitäisi jotenkin pystyä sitten luomaan aidosti tasapuolisia eurooppalaisia rakenteita. Tässä on niin kuin, ja sitä yhteisvastuullista, jossa mun mielestä mä suhtautuisin vaikka yhteiseen velanottoon aika pragmaattisesti niin, että jos se on perusteltua saavuttaakseen sellaisia tavoitteita, jotka on EU:n kannalta tärkeitä ja turvaamaan EU:n asemaa maailmassa, niin fine, mutta sitten meidän pitäisi katsoa, että se toimisi tavalla, jossa se EU ikään kuin kyky ja lihakset ottaa sitä velkaa niin kuin järjelliset, ja toisaalta, että se raha sitten käytetään tai se yhteisvastuu käytetään tavalla, joka on niin kuin unionin tasolla mielekästä, eikä pikkusen jemmattua saksalaista tai ranskalaista teollisuuspolitiikkaa, niin se on niin kuin se, missä on tarkka paikka. Mutta jos tälleen pääsee ideaaleista valitsemaan ja pitää valita kaiketi, niin kyllä mun mielestä, jos mä ajattelen niin kuin firman niin kuin näkökulmasta, niin ehdottomasti se sisämarkkinoiden menettäminen olisi niin kuin karmeeta. Joo, kiitoksia. No tässä tavallaan yhteisvastuukeskustelussa ehkä voisi ottaa sellaisenkin näkökulman, että Suomessa on ehkä jossain määrin korostunut ja on ehkä hirttäydytty keskustelussa näihin velkapakettiasioihin, mutta yksi ulottuvuus on tietenkin EU-rahoitus. Ja seuraavankin hallituksen kauden loppupuolella alkaa sitten keskustelu jälleen kerran 7-vuotisesta rahoituskehyksestä, joka on tämä kaikkein suurin ponnistus, jossa EU-rahajaosta päätetään. Ja nyt kysyisinkin, että haluaako joku kommentoida sitä, että miten mahdollisesti tähän EU-rahoitukseen pitäisi
jatkossa Suomen suhtautua. Nythän se on jäsenmaksupohjaista, oikeastaan näitä EU:n omia varoja, niin sanottuja veroluonteisia maksuja ei ole haluttu lähteä kasvattamaan, mutta yhtä kaikki tässä keskustelussakin toistuu ajatus siitä, että pitäisi olla leveämmät yhteiset harteet tässä globaalissa kilpailutilanteessa. Katson Evelinaa tuolla ja sen jälkeen Elina. Ja... Joo, varmasti on niin, että tässä vihreässä siirtymässä meidän täytyy olla niin kuin luovia ja pragmaattisia samaan aikaan, että meidän täytyy pystyä mahdollistamaan jäsenmaille ne investoinnit, jolla sitten tähän päästöttömään maailmaan mennään. Ja se on kaikkien etu ja se on koko EU-alueen etu, että jokainen maa pystyy näitä investointeja tekemään. Ja siinä suhtautuisin tähän yhteiseen rahoitukseen, kun sillä tavalla, kun nyt on rakennettu näitä elvytyspakettejakin, että tosiasiassa näissä elvytyspaketeissakin on vielä jakamatonta rahaa sekä tukipuolella että siellä velkapuolella. Ja tässä vihreässä siirtymässähän on myös se näkökulma, että ne investoinnit maksaa itsensä takaisin. Eli kaiken järjen mukaan niin myöskin velanotto niitä investointien tekemiseen pitäisi olla järkevää, kun ne investoinnit ovat vain järkeviä. Mutta sitten muilla tavoin niin suhtaudun kyllä tähän yhteiseen velkaan kriittisesti. Me ollaan kuitenkin nähty, että on myös koko EU-alueen etu, että meillä on maita, kaikkien maiden pitää pyrkiä tähän vastuullisuuteen ja julkisen talouden tasapainoon. Mutta on koko EU-alueen etu, että meillä on Suomen kaltaisia maita, joilla tämä tasapaino on paremmalla tasolla. Ja sen takia en lähtisi tähän yhteiseen velanottoon muilta osin, koska siinä sitten se on herkästi tie, jossa sit ajaudutaan siihen, että Suomen kaltaiset tällä hetkellä julkisen talouden tasapainoon erittäin vastuullisesti suhtautuvat maat ovat rahoittamassa muiden maiden investointeja talouksia. Joten sen takia niin tämä vihreä siirtymä on asia erikseen ja siinä nämä nykyiset instrumentit on tärkeässä roolissa. Kiitoksia. Elina Valtonen, ole hyvä. Mielestäni tässä yhteisvastuun käsitteessä menee aika usein vähän puurot ja vellit sekaisin. Siis yhteisvastuuhan ei tietenkään pelkästään velkaa vaan yksi rahoitusmuoto. Eli miten yleensäkin siis EU käyttää varoja ja mihin käyttää. Ja mun mielestä se niin ykköskysymys on nimenomaan se, että mihin käyttää. Ja subsidiariteettiperiaatteen mukaisesti mielestäni on niin todella tärkeää havaita se, että myös Suomen etu on se, jos Eurooppa yhteisesti kykenee käyttämään varoja semmoisiin asioihin, jotka on järkevä hoitaa eurooppalaisella tasolla. Esimerkiksi puolustus, esimerkiksi turvallisuus, rajaturvallisuus, esimerkiksi muuttoliikkeeseen kohdistuvat asiat, esimerkiksi vihreä siirtymä, infrastruktuuri. On paljon semmoisia asioita. Ja sitten on taas paljon asioita, jotka on järkevä jalkauttaa alaspäin. Ja ei pelkästään kansallisvaltiotasolle, vaan itse unelmoin semmoisesta Euroopan unionista, jossa se Euroopan kansalainen olisi viime kädessä paljon suurempi päätöksentekijä kuin mitä esimerkiksi kansallisvaltiot tällä hetkellä on. Ei mennä tähän visioon nyt tällä hetkellä sen enempää, mutta pointsi on se, että mitä tulee tähän niin kuin yhteisvastuuseen, niin nythän me ollaan niin kuin erityisesti tässä nyt euroalueella, kun me ollaan samassa keskuspankkijärjestelmässä, niin riippumatta siitä, tehdäänkö ikään kuin tällaisia yhteisiä tukipaketteja, niin me ollaan niin kuin hyvin vahvassa yhteisvastuussa. Että joka tapauksessa eurojärjestelmän sisällä meidän ikään kuin yhteisvastuu lisääntyy koko ajan ilman, että siitä tehdään minkäänlaista demokraattista päätöksentekoa. Ja tämä on niin kuin mun mielestä Suomessa todella surkeata, että me keskitytään näihin yksittäisiin paketteihin sen sijaan, että me nähtäisiin tämä kokonaisuus. Mutta kokoomukselle on tärkeää se, että me nimenomaan lisätään eurooppalaista päätöksentekoa ja eurooppalaisia kompetensseja semmoisilla alueilla, mitkä on järkevä hoitaa eurooppalaisittain ja nimenomaan niin, että me pärjätään tässä geostrategisessa kilpailussa. Ja silloin päästään ihan viimeisenä se, että rahoitetaanko se sitten velanotolla, rahoitetaanko se jäsenmaksuilla vai jopa veronkannolla tai esimerkiksi hiilitulleilla, niin varmaankin joku järkevä kombinaatio näistä.
Eli siinä tapauksessa lisäarvoa on tulossa, niin kokoomus on myös valmis harkitsemaan laajempaa rahoituspohjaa EU-tasolla näiden asioiden hoitamiseen. Kyllä. Ja nyt kysyisin, mitä mieltä tästä on Sakari Puisto ja perussuomalaiset. Onko mahdollista kasvattaa EU-rahoituspohjaa seuraavan hallituksen kaudella tai aloittaa se keskustelu oikeastaan siitä? Kyllä se mahdollista on, mutta me suhtaudutaan siihen kielteisesti, niin kuin me suhtaudutaan niin kuin Euroopan unionin muuttamista kohti niin kuin fiskaali- tai velka- tai taakanjakounionia, että ja myös me suhtaudutaan kielteisesti tähän tulevaan suvereniteettirahastoon ja tehtyyn elpymisrahastoon. Samoin näihin valtiotukisäännöksiin, mikä rikkoo meidän kannalta sisämarkkinoita aika pahastikin, että siis tähän MFF monivuotiseen rahoituskehykseen, niin siis emme lähtisi laajentamaan sitä mitenkään oleellisesti. Ja se mitä sillä tehdään, niin on niin kuin, ainakin näihin kollegoihin nähden, niin tuntuu meidän näkemyksen mukaan olevan aika niin kuin enemmän minimaalinen kuitenkin, että siellä on erilaisia toimia, mitä kannattaa tehdä. Esimerkiksi puolustuksen osalta esimerkiksi puolustusrahastoa tai tiettyä sääntelyä, mikä on järkevää tehdä EU:n kannalta. Itse asiassa joskus jopa EU pystyy yllättämään, että sieltä on tullut sellaista niin kuin teknologia-alan sääntelyä, missä Suomessa jotenkin vedetään hirveästi vastahankaa, mutta sitten Euroopan unionissa jotenkin katsotaan sitä niin kuin bisnespuolelta, että sellaistakin on eduskunnassa nähnyt, mutta hyvin varauksellisesti. Sitten oli vielä Atte Harjantanut pikakommentit ja Riikka Pakarinen ja siirrytään seuraavaan. Joo, en toista kaikkea, mutta Elinalta puheenvuoro, mä komppaan musta niin kuin, lähtisin kyllä sitä rahoituspohjaa nimenomaan on niin kuin fiksua laajentaa suhteessa siihen, että sillä rahoitettaisiin asioita, joita on mielekästä tehdä EU-tasolla ja sitten toisaalta ne varatkin kerättäisiin tavallaan, joka tukee tavallaan toimintaa EU-tasolla. Siellä on hiilirajamekanismi, varmaan meillä on semmoisia digitaalisen talouden niin kuin aloja, jotka itse asiassa on aika hyviä kiertämään kansallista verotusta, jossa olisi ihan perusteltua jonkun verran tarttua siihen ja sitten, että esimerkiksi puolustuksen ja maatalouden hyvin vahva niin kuin protektionismi on sen tyyppisiä, jossa varmasti niin kuin EU-tasolla voitaisiin tehdä fiksummin. Että mä niin kuin toivoisin, että tätä just käytäisi mahdollisimman tavallaan analyyttistä ja keskustelua. Tähän jää vähän helposti sellaiseen, että ei EU-veroja hyvin tyyppiseen ja se vähän ehkä kapeuttaa sitä meidän niin kuin ajattelua siitä, että miten EU niin kuin tarkoituksenmukaisimmin toimisi. Kiitos. Joo, minusta tämä on erittäin tärkeä teema, että mennään tähän budjetin kokoon. Että jos ajatellaan Euroopan unionia, niin onhan Euroopan unioni se oma budjetti niin hyvin minimaalinen suhteessa siihen, että mitä toimintoja on ja missä laajuudessa nyt puhutaan tavoitteista. Mä itse olen ollut aika keskeisesti näissä rahoituskierroksilla vaikuttamassa, oli silloin 2009-2014 MEPPinä ja budjettivaliokunnassa silloin parlamentissa ja nyt sitten kun viimeksi näitä neuvotteluja käytiin, niin olin pääministeri Sipilä EU-asioiden neuvonantaja. Ja minusta tämä on nyt iso kysymys siinä, että onko puolueet oikeasti valmiita laittaa enemmän PKT:stä meidän jäsenmaksuosuuteen. Keskusta esimerkiksi silloin viime hallituskaudella olisi ollut valmis hieman enemmän laittamaan, mutta kokoomus ja perussuomalaiset siniset oli siinä hieman kriittisempi. Mun mielestä EU-budjettia pitää suurentaa ja vahvistaa. Et meillä on sen verran paljon nyt vielä uusia haasteita tässä, että jos me halutaan niin kuin luoda Euroopan unionista vahvempi, niin se vaatii myös varoja. Ja mä oon valmis ja keskusta on valmis myös kehittämään omien varojen järjestelmää. Sitäkin on pitkään jo yritetty ja siitä on puhuttu, mutta se ei oikein ole edennyt. Tuntuu olevan aika paljon konsensusta tässä paneelissa itse asiassa siitä, että tähän kiristyneeseen globaaliin kilpailutilanteeseen vastataan ensisijaisesti rakentamalla EU-tasolle sellaista politiikkaa, josta saadaan selkeää lisäarvoa ja pystytään kilpailuun vastaamaan. Ja samaan aikaan tuli hyvin paljon vahvoja puheenvuoroja siitä, että sisämarkkinoiden eriytymistä tai kovasta kilpailupolitiikasta, valtiotukisäännöstä tinkimistä pitää välttää mahdollisimman pitkään. Mutta siirrytään nyt tähän isoon kysymykseen näistä energia-, ilmasto- ja ympäristöratkaisusta, joissa tässä jo keskustelua käynnistettiinkin. Tiedetään, että vaaditaan suuria investointeja EU:lta, jotta päästään tuohon 2050 hiilineutraaliustavoitteeseen. Tämän EU-ilmastolain mukaan vuoteen 2030 mennessä EU:ssa pitää päästä 55% päästövähennyksiin, jotta oltaisiin siinä uralla, että tuohon hiilineutraalisuustavoitteeseen päästään, ja tämä on verrattuna 1990 tasoon.
Ja Suomessahan hallitus eduskunnan siunauksella on sitten tehnyt oman ilmastolain, jossa ilmastoneutraaliutta tavoitellaan jo vuoteen 2035 mennessä. Ja tämä on täälläkin lainsäädännössä siis voimassa. No, Suomen seuraava pääministeriön hallituksen agendalle tulee hyvin nopeasti päätöksenteko siitä, että millaista päästövähennystavoitetta EU tavoittelee vuoteen 2040 mennessä. Ja nyt mä kysyisin oikeastaan kaikilta panelisteilta, että mikä on sopiva tavoite. Pitääkö tätä näköpiirissä olevaa päästövähennystavoitetta ilmastopolitiikkaa kiristää vai löysentää, jotta päästään tuohon 2050 hiilineutraaliustavoitteeseen unionissa? Ja aloitetaan sieltä vaikka ihan järjestyksessä. Sakari Puisto, ole hyvä. Joo, tässä ensinnäkin täytyy sanoa se, että kun me ollaan tehty näitä kansallisia toimia, siis 2035 tavoite hiilineutraalisuudesta, niin toisinaan me itse asiassa vedotaan nimenomaan siihen, että meidän ei pitäisi Suomessa mennä tiukempaan, mitä tämä EU 2050 tai sitten, että ainakin että se 2035 on liian tiukka, että siihen pitää saada pelivaraa, että Sikäli meidän suhteen itse asiassa nämä EU-tavoitteet on välillä ollut niin kuin jopa enemmän meille suotuisia kuin kansalliset, mutta näin periaatteessa niin me ei kannateta siis sellaista ilmastopolitiikkaa, missä kerätään kustannuksia, että se teknologinen tavallaan niin kuin johtajuus on se, mitä pitää tavoitella ja edelläkävijyys ja se, että pystytään niin kuin skaalaan sitä kautta, mutta täytyy olla varovainen siinä kustannusvaikutuksista monistakin syistä, että mihin mä nyt asettaisin sen sitten, niin ei eksplisiittistä vastausta nyt ihan suoraan. Mutta pitääkö EU:n ajaa tavallaan, tai Suomen ajaa EU:ssa hyvin tiukkoja päästörajoituksia, koska Suomen tavoite on olla jo ilmastoneutraali vuoteen 35 mennessä, ja nyt puhutaan 2040 tavoitteesta koko EU-tasolle. No siis ottaisin siihen pelivaraa, että en lähtisi pistää sitä niin tiukalle, näin mä sanoisin sen niin kuin nyrkkisääntönä. Sitten Evelina Heinäluoma. Jos mä sen verran vielä täydennän tässä, että siis jos mä ajattelen sitä, niin kuin mitä me kansallisestikin ollaan käsitelty aika paljon, itse esimerkiksi talousvaliokunnassa on tämä Fit for 55-paketti, mihin sisältyy aika monet näistä. Ja osa näistä ehdotuksista on meidän mielestä niin kuin järjettömiä tai kannattamattomia. Osa on sellaisia, että me ollaan kriittisiä niihin suhteen ja osa on sellaisia, että missä me itse asiassa ollaan aika paljon samaakin mieltä. Että sen takia mä lähtisin niin kuin erittelemään näitä tavoitteita niin kuin laadullisesti. Ja Evelina Heinäluoma, nyt kysymys on tässä kokonaistavoitteesta 2040, joka pitäisi päättää siis unionissa 2024 keväällä. Joo, tämähän on niin valtavan iso haaste, tämä ilmastonmuutoksen torjunta. Ei tässä kannata lähteä tavoitetta vaihtelemaan muutaman vuoden välein. Tärkeää, että nyt pidetään tämä olemassa oleva tavoite. Ja Suomen täytyy kuitenkin sit keskittyä nyt tulevalla hallituskaudella edunvalvonnassaan siihen, että saadaan tämä EU-tason sääntely järkevälle tasolle niin, että meillä on mahdollisuus saavuttaa näitä tavoitteita ja että näissä ehdotuksissa, joita nyt saamme, oli kyse sitten näiden kotitalouksien energiatehokkuudesta tai muista päästövähennyshakkuista, luonnon monimuotoisuuden edistämisestä, niin että kansallisilla toimilla pystytään myös vaikuttamaan niihin, eikä EU:sta tulisi niin tiukkoja sääntelyjä meille, vaikkapa nyt tässä kotitalouksien energiatehokkuustoimissa, jossa kun vaaditaan sen tavoitteen kannalta älyttömiä toimia, että olemassa olevia omakotitaloja joudutaan lähteä remontoimaan, vaikka ne on järkevämpi tehdä sitten niin kuin laajemman remontin yhteydessä. Se suurempi edunvalvontatavoite kohdistuu nyt näiden olemassa olevien ehdotusten ja valmistelussa olevien ehdotusten sisältöön ja niin, että Suomella on myös kansallisissa käsissä mahdollisuus valita sellaisia järkeviä toimia, jolla sitten kuitenkin tavoitellaan sitä yhteistä tavoitetta, eli hiilineutraalisuutta. Kiitos. Riikka Pakarinen. Joo, niin kuin tässä on todettu, niin Suomellahan monessa kohtaa
tiukemmat tai kovemmat tavoitteet näissä ilmastopolitiikassa kuin sitten mitä EU-tasolla on yhdessä pystytty sopimaan. Ja sen takia mä näkisin, että on tärkeää, että Suomi ajaa myös kunnianhimoista ilmastopolitiikkaa EU-tasolla. Että ainakaan tavoitteita ei pidä lähteä höllentämään sen osalta. Se tulee olemaan Suomen etu. Mä näkisin samalla tapaa ehkä kuin Eveliina siinä suhteessa sen, että tämä iso tavoite, sen tulee olla kunnianhimoinen, mutta sitten näihin toimiin, niin siinä on kyllä paljon kritisoitavaa. Että mä näkisin, että jos ajatellaan sen tavoitteen saavuttamista, niin EU voi monessa kohtaa saada vähän omaa oksaa sillä, että me luodaan lisää regulaatiota, joka niin kuin pyrkii hyvää, mutta itse asiassa sitten hankaloittaa sen tavoitteen saavuttamista tai yrityksen toimintaedellytyksiä ja niin edespäin. Ja mä itse näkisin, että tämän ilmasto- ja hiilineutraalisuustavoitteen saavuttaminen, niin siinä on tosi iso rooli Suomessakin yrityksillä. Ja me ollaan siinä mielessä jo edelläkävijöitä, että meillä on paljon teknologiassa tapahtunut kehitystä siihen suuntaan, että varmasti pystytään tavoite saavuttamaan. Elina Valtonen. No ei missään nimessä tavoitetta lähdetä höllentämään, että pikemminkin voitaisiin ottaa jonkinlaiseksi tavoitteeksi se, että sitä pyritään EU-pöydissä ajamaan, että sitä jopa kiristettäisiin. Meillähän ei Suomessa ole minkäänlainen kilpailukyky haitta se, että meillä on kireämpi ilmastotavoite kuin muualla. Päinvastoin se kirittää meitä ensinnäkin siirtymään täysin puhtaan energian suurvallaksi, niin kuin meillä on kokoomuksellakin tavoitteena tuleville vuosille, mutta samaa itse asiassa halutaan ajaa koko EU-tasolla. Se tarkoittaa sitä, että EU:ssa ymmärrettäisiin esimerkiksi ydinvoiman merkitys tässä ja yleensäkin, että vietäisiin energiaunioni loppuun niin, että satsattaisiin aidosti myös rajat ylittäviin siirtokapasiteetteihin ja nimenomaan kuin unionin tasolla eurooppalaisittain yhteiseen omavaraisuuteen energiassa ja puhtaassa energiassa. Sitten mitä tulee teollisuuteen, no Suomessa on varsin puhdas teollisuus jo nyt, meillä on ratkaisuja viedä maailmalle, Eurooppaan ja erityisesti palvelutaloudessa. Mä näkisin, että meillä on Euroopassa hyvin paljon potentiaalia. Korkean lisäarvon palvelutalous niin, että meillä on fiksut, osaavat ihmiset, niin kuin lähtökohtaisesti onkin. Siihen pitää tietysti satsata, mikään ei ole itsestäänselvää tulevaisuudessa. Innovaatioihin vaihdetaan työtä työksi ja se on määritelmällisesti vähähiilistä liiketoimintaa. Kiitos. Ja sitten Atte Harjanne, uskoisin, että vihreät on ainakin ajamassa tiukkoja päästövähennystavoitteita 2040 tavoitteet, mutta ehkä vielä siihen kysyisin, että miten näet tämän nyt käsillä olleen energiakriisin ja mikä on tämä vaikutus EU-tavoitteissa pysymiseen? Joo, kyllä peukkua kireämmälle tavoitteelle. Mä luulen, että itse tässä tulee Kiina, Yhdysvallat, Brasilia, Afrikan maat, tulee kaikki muutkin. Eli tulee ainoastaan vaan kiristämään näitä tässä näkyvässä tulevaisuudessa ihan vaan sen takia, että tämä ei mikään niin skaba hyvästä omasta tunnosta, vaan niin koko ajan niin tuskallisemmaksi käyvä fysikaalinen todellisuus rupeaa lyömään siellä kynsille koko ajan enemmän. Että jos me katsotaan yhtään niin Pariisin sopimuksen mukaisia, miltä päästökäyrien pitäisi näyttää, niin meillä on niin skaba sitä vastaan, että me saadaan oikeasti leikattua niitä päästöajoissa rakennettua sitten dekarbonisoitua taloutta. Mä yhdyn näihin huomioihin siitä, että EUn ongelma on usein ei ne tavoitteet, vaan ne keinot, jos tehdään hirveän paljon päällekkäistä manageeraavaa otetta. On esimerkiksi hyvä kysymys, mihin tarvitaan uusiutuvaa energiaa tavoitetta, jos meillä on päästötavoite ja päästökauppa. Mun mielestä ei oikeastaan enää mihinkään. Ja sitten mennään ihan spesifiin niin kuin kiinteistökohtaiseen, sen tyyppisen sääntelyyn, jossa kannattaisi ehkä aina miettiä, että miten EU luo niin kuin hyvin vaikuttavan puitemekanismin, joka ohjaa markkinoita, koska siinä EU on hyvä. Siihen liittyy tavoitteita, markkinamekanismeja, standardeja tämän tapasta, mutta siinä on tekemistä. Mutta sitten tähän kysymykseen energiakriisistä, niin ainut oikein suunta on sitä vauhdittaa sitä siirtymää pois, koska me tiedetään, että se on välttämätöntä luopua fossiilienergiasta ja nyt sitä alleviivaa se, että se meidän fossiilienergian lähde monessa maassa on hyvin pitkälti ollut kaasun suhteessa ollut Venäjä ja me ei haluta, siitä jostain halutaan eroon. Vähän huolettaa se, että tässä on sitten lähdetty niin kuin koputtelee ovia tuonne muihin autoritäärisiin hallintoihin, vähän minkälaisia polkuriippuvuuksia se mahdollisesti luo, niin kuumottelee, mutta sinänsä se iso kuva näyttäisi olevan onneksi se, että nyt laitetaan vauhtia siihen vihreään siirtymään. Se on niin kuin ainut tavallaan robusti strategia ulos tästä tilanteesta. Tulkitsee, että paneelissa ajetaan aika kireää EU-ilmastopolitiikkaa, niitä tavoitteita, ehkä perussuomalaisilla joitakin varauksia siinä.
Mutta tämä on tähän vielä toinen kysymys luottokadosta, koska tästähän juuri päätettiin YK-tasolla joulukuussa luottokadon pysäyttämisestä. Ja tämä tarkoittaa käytännössä sitä, että ihan kohta, eli vuoteen 2030 mennessä, valtioiden tulisi suojella 30% tai ennallistaa maa- ja vesialueistaan. No, Suomi on ajanut kovaa vihreää siirtymää EU-tasolla, mutta viime syksynä käytiin aika kovaa vääntelyä sekä hallituksen sisällä että myös sitten eduskunnassa komission esittämästä ennallistamisasetuksesta. Ja mä kysyisinkin, että ajetaanko tässä nyt vähän niin kuin kaksilla rattailla. On nämä kansainväliset tavoitteet YK:ssa, EU-sitoumukset, mutta sitten tämä käytännön toteus aiheuttaa aika kovaa vääntöä täällä Suomessa sisäpoliittisesti. Et kuinka sitoutuneita näihin ollaan ja ollaanko valmiita kantamaan myös sitä vastuuta, joka sitten näiden tavoitteiden toteuttamiseen liittyy. Ja nyt aloitetaan vaikka tässä Riikka Pakarisesta. No niin, totta, että luontokato niin todellakin se on otettava vakavasti ja erittäin hyvä, että tähän sopimukseen päästiin kansainvälisesti. Se oli todella suuri saavutus. Mitä tulee sitten tähän ennallistamiseen, niin siitä käytiin hallituksessa kovaakin vääntöä, mutta ehkä se niin kuin oman puolueen puolesta voin ehkä avata sen suhteen sitä, että totta kai niin kuin metsäpolitiikkaa pitää tehdä kestävästi, niin kuin Suomi on tehnytkin metsäpolitiikkaa kestävästi. Me olemme pystyneet käyttämään metsiä kestävästi, jos verrataan vaikka eurooppalaisittain, niin monessa muussa maassa metsät on jo tuhottu. Ja siinä mielessä niin kuin me voimme suomalaisina olla ylpeitä ja meidän pitää jatkossakin pitää huoli siitä, että meidän metsät voi hyvin ja ne kasvaa. Tässä ennallistamisessa, siinä itse asetuksessa, niin siinä oltiin puuttumassa hyvin vahvasti omistamisen oikeuteen. Ja meillä on paljon satoja tuhansia metsäomistajia Suomessa ja mun mielestä tässä kohtaa niin kun mentiin sen rajan yli, että meidän pitää myös luottaa siihen omistajaan. Meillä on se omistamisen oikeus. Sen takia keskustelu oli tärkeää, että sinne tehtiin sellaiset muutokset, että se oikeus omistamiseen ja siihen oman omaisuuteen säilyy. Mutta itse asia ja itse tavoite on totta kai tärkeä. Ja koen, että Suomessa on tehty hyvää metsäpolitiikkaa sen suhteen. Sitten Elina Valtonen, kokoomus oli mukana välikysymyksestä, esitti välikysymyksen. Liittyy myös EU-vaikuttamiseen hyvin vahvasti. Ja mitä sanotte tähän ennallistamisasetukseen ja Suomen sitoumuksiin? Joo, no itse välikysymys koski ensisijaisesti hallituksen EU-vaikuttamista ja sen pitkäjänteisyyttä, jota ei silloin havaittu, varsinkaan tässä kysymyksessä, tai oli ehkä yksi ilmentymä siitä. Ja toinen on sitten just se, että kyllä mekin nähdään, että sekä ilmastotavoitteissa että luonnon monimuotoisuustavoitteissa niin pitäisi keskittyä niin paljon kuin mahdollista kuin yleisiin tavoitteisiin ja niissä tavoitteissa pysymiseen sen sijaan, että mennään niin kuin tiukasti sääntelemään ja ikään kuin mikromanageeraamaan, miten siihen itse tavoitteeseen päästään. Koska meillä on, kun Riikka Pakarinen sanoi, no esimerkiksi metsänhoidossa meillä on Suomessa varsin ansiokkaat perinteet. Meillä nojataan nimenomaan omaisuuden suojaan tässä ja yksityisomaisuuteen, mikä on itse asiassa kautta maailman historian niin ollut siis niin kuin pitkäjänteisesti se itse asiassa tehokkain tapa suojella ympäristöä ja myös luontoarvoja, se, että jollain on paitsi vapaus, niin myös vastuu. Ja tätähän pyritään simuloimaan esimerkiksi päästökaupalla ja me suhtaudutaan hyvin myönteisesti siihen, että jos pystyttäisiin luomaan ikään kuin jonkinlaista tällaista hinnoittelumekanismia myös luontoarvojen kuin moninaisuudelle, jolloin siihen toimisi tietysti suuntaan ja toiseen, eli joutuisi ikään kuin vastuuseen siitä ja maksamaan, jos luontoarvoja heikentää ja vastaavasti saisi hyötyä siitä, jos niitä edistää. Ja Atte Harjanne, toteutuuko luontokadun estäminen pitkälti vapaaehtoisilla toimilla ja kansalaisten ja yritysten vastuukannolla vapaaehtoisen tuen perustuen? Osittain. Ja ne on niin kuin valjastettava sen toteuttamiseen esimerkiksi yrittää sen markkinamekanismi. Mutta tämä alkuperäisen kysymykseen, kyllä mä sanoin, että kyllä se ajaa monipuolue kaksen rattailla. Että jos muistelee, siis ennallistamisasetukseen liittyy myös paljon hyvää asiallista kritiikkiä. Siellä on tavallaan just siitä, että se, onko siihen liian niin kuin manageeraava ote, ottaako se huomioon esimerkiksi kaupungistuvan Suomen ja tavallaan sen kokonaisvaikutuksen, että kun ihmiset muuttaa enemmän kaupunkeihin, tämän tyyppisiä, se on paljon kritiikkiä hyvä, että siihen tartutaan. Mutta kun kuunteli puheenvuoroja sen ympärillä, esimerkiksi keskustasta, kokoomuksesta, jopa SDP:stä, varsinkin perussuomalaisista, niin kyllähän sieltä tulee sellainen viesti usein, niin kuin
että ei Suomessa tarvitse tehdä, meillä on oikeasti asiat hyvin, ja se ei ole totta. Ja kyllä siinä niin kuin hirveän paljon käytiin tämän tyyppistä keskustelua sen ympärillä, että ikään kuin tällaiselle, että me, mitä, niin kuin, että ei meillä tarvitse tehdä mitään. Ja itse asiassa niitä kansallisia keinoja aika ohuesti esitettiin sen, että miten me sitten kansallisesti tässä toimittaisiin. Ilo kuulla Elina tällaista. Mutta että usein se vastaus on ollut, että vapaaehtoisia suojeluohjelmia, ne on tosi hyviä, mutta jos me kaikki se tavallaan se ennallistamisen tarve, nykyisillä instrumenteilla tehdään, se on valtava määrä fyrkkaa. Että jos me ei saada markkinamekanismeja, esimerkiksi ekologisen kompensaation velvoittavamman käyttö tämän tyyppisissä niin kuin hyödynnetty, niin, niin sit se tulee niin kuin loputtoman kalliiksi ja tehottomaksi. Et sikäli mun mielestä niin kuin, kyllä yksityiset omistajat ja yritykset on tässä vahvan roolissa. Pitää luoda puitteet, joilla se on taloudellisesti kannattavaa vaaleista luontoarvoja ja parantaa niitä, koska se on meidän kaikkien etu, ja siinä on paljon tekemistä, mutta olisin siihen niin kuin proaktiivista kelaa sen sijaan, että tässä niin kuin menee aika paljon energiaa siihen, että me väitellään, että pitääkö jotain tehdä vai ei. Ja minusta on ilmiselvää, että pitää, ja aika paljon enemmän kuin nyt. Sitten Sakari Puisto, mitä toimia seuraava hallituksen pitää iskeä pöytään, jotta vakuutetaan sekä YK että EU siitä, että luontokatositoumuksissa pitäydytään? Kyllä mäkin siihen uskon, että tästä tulee itse asiassa vähän niin kuin Atte Harjanen viittasi, niin talouden myös isoja kysymyksiä, että miten me saadaan tämä mukaan meidän malleihin. Samaan aikaan mua hämää se, että kun puhutaan niin kuin vihreästä siirtymästä, niin meillä on mun mielestä aika paljon semmoisia ihan lähelläkin olevia ihan yksittäisiä konkreettisia juttuja, mihin pitäisi puuttua. Esimerkiksi mä itse vedän sitä Itämeren parlamenttikonferenssia, ja siellähän oli muuten Hesarissa pari viikkoa sitten hyvä juttu siitä, että miten rahtilaivat laskee erilaista niin kuin rikkipesuria ja käymällä ja muuta jätettä ihan suoraan niin kuin mereen, eli vaikka se rikin päästö ilmasta, niin se meneekin sinne mereen rehevöittää. Samaan aikaan siellä Itämeren pohjaan laskettu erilaista kemiallista asetta ja tavanomaista ammusta, ne on ollut siellä vuosikymmeniä, jossain vaiheessa ne haudastuu ja aiheuttaa niin kuin biodiversiteetillä vahinkoa, että monet tällaiset asiat on jotenkin jäänyt huomaamatta nyt. Itse asiassa olen joskus aina silloin tällöin esimerkiksi ympäristöministeriön pääluokassa ottanut näitä esillä ja vaikuttaa tulevan aika yllätyksenä jopa niin kuin kansallisestikin tällaiset asiat, että näihin mun mielestä pitäisi kiinnittää huomiota ihan parina konkreettisena esimerkkinä, mutta mitä tulee sitten tähän ennallistamisasetukseen, niin kyllä me nähtiin siinä niin kuin monenlaista niin kuin kiamuraa suoraan siis omaisuuden suojan näkökulmasta, erilaisen niin kuin, ihan niin kuin mielekkyyden taloudellisten kannustimien kaiken osalta. Sitten ihan nämä LULUCF-laskelmat, niin mun mielestä ne oli aika mielivaltaisia ihan suoraan sanottuna, että sanomattakin selvää, että oltiin kriittisiä. Niitä on nyt pyydetty tarkentamaan ja tarkennuksia on pyydetty, mutta Evelina Heinäluoma, miten vastaat tähän kritiikkiin tästä vaikuttamisesta, EU-vaikuttamisesta. Oliko tässä nyt jotain erityistä, tapahtuiko vai menikö vaikuttaminen ihan normaalia järjestystä mukaillen? No kyllä varmaan tässä ennakkovaikuttamisessa meillä on pitkältä ajalta parantamisen varaa, siis ei vain nyt tällä hallituskaudella, vaan pidemmältä ajalta. Ja kuitenkin tämä komissiohan on ottanut selkeästi vahvemman poliittisen otteen, joka on varmaan ollut kaikkialla Euroopassa silmiinpistävää, että komissio on nyt laittanut kunnolla vauhtia päälle ja toimii hyvin voimakkaasti useilla eri sektoreilla. Ja mun mielestä tämä meidän täytyy tunnistaa ja kyetä ensi kaudella ratkomaan paremmin kansallisessa yhteistyössä niin, että meillä on olemassa kannat hyvissä ajoin ennen kuin on esitystä edes komissiossa olemassa. Ja sitten kyllä meillä on selvästi parannettavaa siinä, että miten me kerrotaan ja kuvataan näitä meidän olosuhteita ja myös tätä metsätalouden merkitystä paitsi meille kansallisesti, miten suuri merkitys se on meidän taloudelle, mutta myöskin on avainasemassa tässä koko ilmastonmuutoksen torjunnassa. Et ei meidän kannata tätä biotaloutta jättää tämän meidän ilmastonmuutoksen torjunnan ulkopuolelle. Sen täytyy olla mukana tässä matkalla kohti hiilineutraalia yhteiskuntaa. Ja tässä, että miten me yhteiskuntana ratkotaan ja miten meillä on tämä kestävä metsänhoito pystytty järjestämään vuosikymmenten ajan, niin tässä meillä on selvästi parannettavaa useiden kymmenien vuosien ajalta. Et ehkä me ollaan vähän vaatimattomia siinä oman tarinamme kertomisessa ja tässä
tässä luonnon monimuotoisuuskeskustelussahan haaste on nimenomaan se, että mikä me otetaan tarkasteluajankohdaksi. Että kun meidän yhteiskunta on teollistunut niin paljon voimakkaammin muiden eurooppalaisten maiden jälkeen, niin kyllähän meidän täytyy lähteä tasavertaiselta vertailukohdalta ja ei luoda Suomesta mitään metsäreservaattia, johon sitten muut eurooppalaiset jo hyvin varhaisessa vaiheessa teollistuneet maat voivat turvautua tässä luonnon monimuotoisuuden turvaamisessa. Se on kuitenkin ilmastonmuutos ja luonnon monimuotoisuuden turvaaminen on koko maailman ja koko Euroopan olemassaolon yksi kynnyskysymys, ja sitä täytyy pystyä yhdessä ratkomaan, eikä niin, että me katsotaan sit vain joitakin alueita eurooppalaisiin silmiin, että nämä nyt sitten turvaa tämän meidän monimuotoisuuden koko Euroopan tasolla. Kiitoksia. Vaikuttamisessa on varmastikin työtä. Nämä 2040 tavoitteet tosiaan tulee jo vuoden päästä ja ennakoisin, että ne on jo aika pitkällä Brysselissä eri valmistelukoneistossa ja varmasti Suomen seuraava hallitus sitten hyvin nopeasti ne ottaa agendalleen, koska nämähän ovat vastaava paketti on varmasti luvassa, jossa hyvin pitkälti sitten linjataan ja säädellään hyvin laaja-alaisesti EU-jäsenmaiden kansalaisten tavallaan elämään liittyvistä asioista, ja nämä asiat hyvin usein myös sitten politisoituvat, kuten tiedetään, kun ne tulevat sitten siihen viimekätiseen päätöksentekoon Suomessakin eduskunnassa. Mutta nyt lopuksi EU:n ja Euroopan turvallisuuspoliittisiin ratkaisuihin, ja ehkä tällainen iso kysymys, joka liittyy siihen, että Suomihan on vastannut tähän Venäjän hyökkäyssotaan osana Euroopan unionia, ja Euroopan unioni on Suomelle ollut koko jäsenyyden aika keskeinen turvallisuusyhteisö. No nyt Suomi on hakeutumassa Naton jäseneksi ja varmasti kaikki tässä paneelissakin toivoo, että tuo jäsenyys toteutuu mahdollisimman nopeasti, mutta muuttaako tämä Nato-jäsenyys jollakin tavalla EU:n roolia Suomelle turvallisuusyhteisönä? Ja aloitetaan nyt vaikka Elina Valtosesta. Siis Euroopan puolustus, yhteinen puolustus, puolustusyhteistyö ei ole ikinä ollut tärkeämpää kuin nyt. Ja riippumatta siitä, liittyykö Suomi ja Ruotsi NATOon, onneksi liittyy ja toivottavasti tosiaan mahdollisimman pian. Nyt erityisesti valtaosa Euroopan unionin jäsenmaista on NATOn jäseniä ja näen, että tämä luo erinomaiset mahdollisuudet yhteistyölle siis NATOn ja Euroopan unionin välillä. Mutta ennen muuta meidän pitää satsata Euroopassa nyt ensinnäkin kansallisesti siihen, että joka ikinen maa aidosti ottaa tämän puolustuksen ja turvallisuuden tosissaan. Tämä on yksi semmoinen kulma, missä todella me halutaan kokoomuksessa ajaa sitä, että sekä Ukrainan tukemisen kannalta, mutta myös pitkäjänteisesti Euroopan suvereniteetin osalta puolustuksessa, niin lähdetään asettamaan selkeät tavoitteet. Luodaan myös tällainen yhteinen rahasto, nyt erityisesti Ukrainan tukemisen tai rauhanrahaston ympärille tai käytännössä samoilla askelmerkeillä. Mutta lähdetään nyt myös pitkäjänteisesti rakentamaan puolustusteollisuutta Euroopassa, joka on tietysti nyt tässä, tai tietysti ja tietysti, mutta on vuosien tai vuosikymmenten saatossa ajautunut varsin heikkoon asemaan sen takia, että monet suuret Keski-Euroopan maat ei ole vastaavasti satsanneet omaan puolustukseensa kuin mikä nyt on tavoitetila. Mutta puolustusteollisuus tosiaan niin pitää saada ylös ja kun tuolla Münchenin turvallisuuskokouksessakin keskusteluja tästä asiasta kävin, niin ehkä se suurempi kysymys kuin se, että onko suunnitelmia tai uskottavia suunnitelmia, joita tarvitaan ensisijassa tietenkin, niin on se, että saadaan tilauksia. Nyt tarvitaan niin kuin aidosti tilauksia. Meillä on monessa asiassa niin näköpiirissä se, että no mitä tulee puolustusmateriaaliin, jota nyt voimakkaasti viedään Ukrainaan, ja on erinomaista, että Eurooppa on ollut tässä tuossa varsin yhtenäinen, ja sitä pitää tietysti jatkaa siihen asti, kun Ukraina on voittanut. Mutta me tarvitaan Euroopassa myös omiin varastoihin ammuksia, me tarvitaan materiaalia, ja tämä työ pitää aloittaa nyt. Nyt puhutaan herkästi, siis ei kausien, ei jopa vuosikymmenten projektista. Me voidaan huomenna olla ikään kuin kokoamme suurempia, paitsi tässä vaikutustyössä, niin myös suunnannäyttäjänä, ja näkisin, että tämä tulee olemaan tulevalla hallituskaudella niin kuin tärkeimpiä vaikutusalueita Euroopassa.
Eli NATO-jäsenyys avaa itse asiassa tietä EU-NATO-yhteistyölle myös Suomen osalta ja puolustusyhteistyö EU:n puitteissa nostaa päätään. Onko tähän lisättävää, Riikka Pakarinen? No aikanaan kun Euroopan unioni luotiin, niin sehän luotiin säilyttämään tai tuomaan rauhaa maan osaan, niin siinähän on pitkälti onnistuttu pois lukien Jugoslavian sodat. Nyt taas Euroopassa soditaan. Minun mielestä Euroopan unioni on tietyllä tapaa koko historiansa ajan epäonnistunut kuitenkin siinä, niin kun on pystytty takaamaan rauha, mutta käytännön tasolla sitten, että kun on lähdetty luomaan tätä yhteistä ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa tai puolustuspolitiikkaa, niin käytännössä konkretia on puuttunut. Eli Lissabonin sopimuksessa kirjattiin silloin hyvin selkeät tavoitteet. Meillä on turvatakuulauseke, että jos johonkin maahan hyökätään, toinen valtio on velvollinen avustamaan ja niin edespäin. Mutta se konkretia niin kun tämän lausekkeen sisältö, niin se on jäänyt uupumaan. Ja mun mielestä nyt jos jossain Euroopan unionin pitää kehittyä, niin on nimenomaan se, että luodaan vahvempaa yhteistyötä ulko- ja turvallisuuspolitiikan alalle. Ja aivan, on aivan samaa mieltä Elinan kanssa siitä, että nimenomaan tämä puolustusmateriaaliteknologia ja tämä, niin tässä Euroopan unionin voi olla koko ajan suurempi. Ja myös Suomi. Ja Suomessa on jo nyt hyvää yritystoimintaa sillä saralla. Ja ehkä vielä lisään sen, että kun meillä on hyviä niin kuin aloitteita puolustuksen osalta. Meillä on JEFiä, meillä on EI2 ja kehysvaltioyhteistyötä, mutta nämäkin on tietyllä tapaa jääneet irralliseksi. Ja mun mielestä olisi niin kuin, parempi, että nämäkin olisi Lissabonin sopimuksen sisällä, jolloin ne olisi tiivimpää eurooppalaista yhteistä politiikkaa. No, tutkijana, kun tätä asiaa on seurannut, niin Euroopan unionissa on paljon tehty tämän puolustusyhteistyön puitteissa jo ennen tätä Venäjän hyökkäyssotaa. On pysyvä rakenteellinen yhteistyö käynnistetty, on suunnattu jonkun verran resursseja näiden yhteisten hankkeiden tukemiseen. Nythän valtiot, Euroopan unionin jäsenvaltiot, laittavat valtavasti rahaa puolustusbudjetteisiinsa, mutta ei oikein vielä ole näkynyt, että miten tämä säteilee tänne EU-yhteistyön puoleen. Nyt konkreettisia esityksiä, miten tätä edistetään. Mikä on Suomen intressi tässä yhteisessä puolustuksessa? Suomi ei ole ollut yksi kaikkein innokkain näistä PESCO-hankkeiden tai pysyvän rakenteellisen yhteistyöhankkeiden osallistujamaista, mutta Atte, Harjan, tunnet kentän hyvin. Joo, pakko todeta tuohon alkuperäisen kysymykseen. Minusta Suomen ja Ruotsin NATO-jäsenyys selkeyttää tätä pelikenttää, koska se selkeyttää se NATO, että EU:n työjako, että se on sikäli NATO ja EU:n etu, jossa NATO on se sotilaallinen suorituskyky, kova puolustusliitto ja EU taas on osaltaan niin kuin teollisuustaloudelliset lihakset, jolla voidaan niin kuin edesauttaa sitä, että Naton eurooppalainen pilari vahvistuu, mikä on niin kuin väistämätöntä. Ja siihen liittyy myös tämä niin kuin puolustusteollisuuden nyt aika kiireinen skaalaaminen ylös, joka tuntuu olevan valitettavan takkuilevaa. Mutta minusta tähän EU-rakenteisiin niin Suomen etu olisi huolehtia minusta siitä, että me tätä niin kuin protektionismia purettaisiin sieltä pois niin, että oikeasti pystyttäisiin synergisemmin ja kokonaisena EU:na vastaamaan tähän valtavan materiaalisen haasteeseen, jonka yhdistää se, että Ukraina kaipaa sitä materiaalista tukea nyt valtavasti, myös koulutuksellista materiaalia. Ja sitten toisaalta meidän pitäisi rakentaa eurooppalaiset puolustussuorituskykyä, joka on tiedetty niin kuin hajanaisesti heikoksi, mutta nyt kun on ruvettu varasto-oviin niin availeen, niin se materiaalin vastuu on ollut aika kehnoa, eli se on vielä huonommissa kantimissa monilta osin kuin on kelattukaan. Niin tavallaan mä niin näkisin sen, että sitten meillä on erilaisia rakenteita, jos kannattaa olla mukana. Suomen etu on huolehtia siitä, että sitä niin protektionismia puretaan, että se varainkäyttö EU-tasolla on tehokasta. Mutta kyllä mä sanon, että myös Suomen etu on huolehtia siitä, että tästä ei tehdä turhaa nokkapokkaa transatlanttisesti tai UK-EU-tasolla, että koska nämä on meidän puolustuksella hirveän strategisia tärkeitä kumppaneita myös, että Suomi on niin huolehtimassa siitä, että yhteispeli Yhdysvaltojen, Iso-Britannian, Kanadan, muiden kanssa tavallaan, jotka ajaa samoin intressejä, että nämä rajapinnat on mahdollisimman jouhevia. Kiitoksia. Sitten oli Eveliina Heinäluoma. Joo, kyllä Suomella on varmasti muulle Euroopalle, tai me olemme esimerkki tässä puolustuskyvyn ylläpidossa, koska mehän olemme panostaneet tähän omaan kansalliseen puolustuskykyymme kautta eri aikojen ja sitten tehneet koko ajan kansainvälistä yhteistyötä. Ja Euroopan unioni on ollut myöskin meille jäsenyyden alkuajoista lähtien turvallisuusyhteisö. Ja meillä on ollut tämä pohjoismainen hyvin konkreettinen yhteistyö puolustuksen saralla ja sitten olemme suuntautuneet myöskin NATOon jo aiemmin tätä jäsenyyshakemusta. Eli toivon, että nyt tämä, vaikka niin kuin me
tämä on surullinen maailmanaika, missä eletään, niin tästä kuitenkin syntyy se kehityskulku, että kaikki Euroopan maat ottavat tosissaan tämän oman suorituskykynsä ja oman puolustuksensa panostamisen, koska nythän meillä tässä puolustusmateriaalien tuotannossa ongelma on se, että nämä linjastot ei kykene, niiden rakentaminen vie aikaa ja nämä yritykset vaatii tietenkin pidemmän aikavälin näkymän, että sitoutuvatko maat siihen, että tästä eteenpäinkin pidetään tämä puolustuskyky riittävällä tasolla, ja silloinhan nämä yritykset pystyvät näitä materiaalilinjastojakin rakentamaan, joten toivon, että tästä nyt muukin Eurooppa herää ja suhtautuu tämän koko maan osan puolustamiseen riittävällä kunnianhimolla ja samalla tavalla kuin Suomi on tehnyt. Ja sitten Sakari Puisto. Joo, jos menee ajassa ei kovinkaan paljon taaksepäin kesäkuulle 2021, niin silloinhan oli se ensimmäinen ulko- ja turvallisuuspoliittinen selonteko eduskunnassa. Itse pidi meidän ryhmäpuheenvuoron ja silloinhan se kuvio oli se, että kaikki perusti ajattelunsa kansalliseen puolustukseen ja sitten oli nämä kansainväliset yhteistyöt niin kuin Ruotsin kanssa tai Ruotsin ja Norjan, brittien, Yhdysvaltojen, Ranskan, JEF erityisesti, että NATO-kumppanuus, että tuntui siltä, että näistä haluttiin niin kuin saada kaikki mahdollinen irti ja voi sanoa niin kuin silti mennä tarttumatta siihen varsinaiseen NATO-kysymykseen. Nyt kun tämä NATO-päätös on tehty, vaikka sitä ei ole vielä ratifioitu, niin kyllä se siinä mielessä muuttaa tätä EU-aspektia, että meillä on nyt se artikla 5 ennaltaehkäisevä vaikutus ja sitten se turvallisuustakuu putkessa, kun me ollaan jäseniä, mikä on niin kuin yksiselitteinen, enää ei tarvitse miettiä sitä 4-2-7 ja tavallaan rakentaa vähän tällaista osin jopa pilvilinnamaista ajattelua näiden kaikkien kumppanuuksien suhteen, mutta kyllä mä sanoisin, että edelleen pysyvä rakenteellinen yhteistyö, puolustusrahasto, kyllä mä näen näissä aika paljonkin hyvää ja tätä pitää tehdä ja se ajattelu varmaankin pitää mennä niin, että meillä on tiettyjä niin kuin valttikortteja, miten Eveliinakin äsken otti esille muun muassa tästä huoltovarmuudesta, mikä antaa meille niin kuin neuvottelukortit erilaisiin pöytiin ja sitten on erilaista, varsinkin sellaista aika niin kuin laajaa, kallista järjestelmää, esimerkiksi ohjuspuolustus tai vastaavan tyyliset jutut, mistä me voidaan sitten saada. Se on semmoisia komponentteja, mitä kansallisesti voi olla vaikea tehdä. Ihan lyhyesti, meillä alkaa aika kohta loppua. Okei, ihan lyhyesti noin PESCO-hankkeisiin, niin mustahan on erittäin hyvä aihe. Ja silloin kun ne lanseerattiin, niin nehän lähti aika vauhdilla liikkeelle. Suomikin oli aktiivisena, mutta nythän ne on käytännössä hautautunut kokonaan. Ja mun mielestä niin kuin ehdottomasti niitä pitäisi herätellä ja lähteä kehittämään myös yhteistyötä niiden kautta. Kyllä jo pysyvä rakenteellinen yhteistyö on ollut vahvasti esillä. Suomikin on poliittisesti siihen hyvin sitoutunut, mutta jos katsoo sitten sitä Suomen mukanaolo olisi varsinaisessa hankkeessa, niin siinä on ollut ehkä hieman vähemmän panoksia kuin mitä tavallaan poliittisissa puheissa on sanottu. Saattaa taustalla vaikuttaa myös se, että pienelle valtiolle on edullista, että voidaan kilpailuttaa eri puolustusvälinejärjestelmien tuottajia ja tietenkin tässäkin tilanteessa nyt sitten saattaa NATO-jäsenyys tuoda jonkinnäköistä muutosta tähän. Mutta yhtä kaikki EU-puolustusyhteistyö koetaan tässä paneelissa tärkeäksi kysymykseksi ja varmasti tämä niin sanottu Siperia opettaa, eli nyt kun huomataan, että tarvitaan sitä myös Euroopassa olevaa puolustusvälinemateriaalituotantoa, niin ehkä tässä on sellainen seuraava hallituksen iso kysymys, jossa Suomikin voi hankkia aktiivisesti mainetta EU-pöydissä. Mutta nyt nopeasti pari pikakysymystä. Ehkä toinen on sen kaltainen, että Suomi on todennut monessakin yhteydessä, että Ukraina on Euroopalle kohtalon kysymys ja Suomi tukee Ukrainaa niin kauan kuin on tarvetta. Nyt kysyisin panelistilta, että onko tämä sitoumus myös voimassa Ukrainan jälleenrakentamisen yhteydessä ja miten tavallaan varaudutaan näihin valtaviin kuluihin, jotka liittyvät Ukrainan jälleenrakentamiseen. Onko esimerkiksi Next Generation Ukraine mahdollinen seuraavan hallituksen hyväksyä, eli komissio laskisi liikkeelle myös sitten velkakirjoja, joilla pystytään sitten Ukrainan jälleenrakentaminen. Ja jos tämä on mahdollista, niin käsi ylös. Nyt kyllä äänet. Eli varaus oli Sakari Puistolla tähän kysymykseen. Ole hyvä, voit perustella hieman. Niin siis mä ilman muuta Ukrainaa pitää tukea ja sen jälleenrakennusta pitää tukea, mutta välineistä voidaan tietysti
neuvotella. Ja haluaako joku puolustella tätä Next Generation EU-mekanismin käyttämistä myös Ukrainan yhteydessä? Atte Harjanne. No, onko se juuri se mekanismi? Minusta ihan selvää, että tavallaan, että Ukrainalla on polku Euroopan unioni, että me nähdään Ukrainassa tulevan niin kuin vauras, hyvinvoiva eurooppalainen maa, niin se on niin kuin meidän etu ehdottomasti, ja silloin se on myös EU:n etu, ja EU kannattaa olla niin kuin kannattaa olla mahdollisimman paljon kuskin paikalla tässä jälleenrakennuspuolessa, että se tapahtuu synkrossa niin kuin EU-jäsenyyden etenemisen kanssa. Mutta sanotaan, että kyllä se tietysti se rahoitusväline muu pitää miettiä tarkoituksenmukaisesti. Ja sanon kyllä senkin, että ei tämä pelkästään EU-lihakset ei tässä riitä. Että varmaan tällaista niin kuin jälleenrakennuksen Rammstein-formaattia tässä pitää jotenkin luoda sitten Yhdysvaltojen kanssa. Iso kysymys on se, että onko Kiina jollain tavalla mukana vai ei, ja se varmaan riippuu siitä, mitä kiinalaiset tekee tässä ennen kuin, mille puolelle aitaa lopulta kallista. Valtonen halusi lyhyesti kommentoida. Joo, ilman muuta meillä on strateginen intressi ja ihan niin kuin humanitaarinen intressi tukea Ukrainaa myös jälleenrakennuksessa, mutta on tietysti erittäin tärkeää, että myös hyökkäyssodan aloittaja ja hyökkäyssodan jatkaja hyökkääjä laitetaan vastuuseen ja myös rahoittajaksi. Voisin mielellään strukturoida vaikka sellaisia velkakirjoja, joiden takauksena on Venäjän jäädytetyt varat tai venäläisten jäädytetyt varat Euroopassa, ja mä uskoisin, että tällä syntyisi jopa markkina. Evelina Heinäluoma. Joo, toivottavasti tähän jälleenrakennustyöhön päästään pian. Se on tietenkin valtava, valtava projekti, ja sen takia ajattelen, että tässä rahoituspuolessakin kannattaa olla aika avoimin silmin. Sitten ehkä sitä voi katsoa myöskin suomalaisten yritysten kannalta yhtenä mahdollisuutena. Meillä on esimerkiksi rakennusteollisuuden puolella paljon myös mahdollisuuksia, ja näiden uusien, vaikkapa näiden energiatehokkaiden rakennusten rakentamisessa, niin meidän yritykset voisivat olla siellä Ukrainassa myös rakentamassa, ja sillä tavalla, kun vientituotteena meillä on paljon annettavaa Ukrainalle. Ja sitten toinen pikakysymys viimeiseksi kysymykseksi, ja se liittyy EU-laajentumiseen, ja siinä tietenkin tämä iso kysymys on mahdollisesti Ukrainan jäsenyys Euroopan unionissa, jonka neuvottelut saattavat joidenkin lehtitietojen mukaan alkaa jo tämän vuoden, kuluvan vuoden aikana. Mutta ehkä se kysymys, josta on vähemmän keskusteltu, on se, että miten EU pitäisi uudistua laajentumisen, ison itälaajentumisen oloissa, ja tässä suhteessa kysyisin, että onko panelistit valmiita avaamaan EU:n perussopimukset seuraavan 4 vuoden aikana. Kyseessä on siis EU:n päätöksenteon tehokkuus esimerkiksi yhtenä isona kysymyksenä, toisena, jonka muun muassa Saksa on nostanut esiin, on EU:n riittävän yhtenäinen arvopohja ja sen suojeleminen. Ja nyt kädet ylös, ketkä ovat valmiita perussopimusmuutoksia harkitsemaan seuraavalla hallituskaudella. Ja sitten aloitetaan sieltä vaikka Evelinistä, miksi perussopimusten avaaminen ei teille käy. No, kannatan sitä, että unionissa pystytään vaikkapa tätä ulko- ja turvallisuuspoliittista päätöksentekoa vahvistamaan. Se on järkevää. Mutta sitten ajattelen, että kun me ollaan näin suurten periaatteellisten kysymysten äärellä, johon liittyy toisaalta tämä unionin sisäinen kehitys, meidän pitäisi pystyä vahvistamaan tätä meidän oikeusvaltioperustaa, ja että jokainen nyt unionissa oleva jäsenmaa noudattaa niitä alkuperäisiä unionin perusarvoja, niin siinä meillä riittää työtä, ja sitten meillä riittää tässä kaikessa vihreässä siirtymässä ja kilpailukyvyn vahvistamisessa. Ja kun osallistuimme Elina Valtosen kanssa Euroopan unionin tulevaisuuskonferenssiin tuossa jokunen aika sitten, niin huomasin kyllä siellä käydyssä keskustelussa, että tähän perussopimusten avaamiseen liittyy kyllä monilla jäsenmailla myös sellaisia pyrkimyksiä, jotka eivät tue taas sit Suomen tavoitteita, vaikkapa tästä yhteisvastuun lisäämisestä, jolloin tämä perussopimusten avaaminen on herkästi tämmöinen slippery slope, että kun ajatuksena jokaisella jäsenmaalla on se oma asia, jota lähdetään muuttamaan, niin sitten kun kaikki tuo ne omat lempilapsensa pöytään, niin se on sitten valtavan pitkä prosessi, joten nyt pitäisi keskittyä näiden ihan akuuttien kriisien ratkomiseen, eikä avata tätä riitaisaa perussopimusprosessia. Ja nyt lyhyesti Riikka Pakarsiselle sen jälkeen. Joo, tässä täytyy huomioida, että jos siihen lähdetään, niin tosiaan se on pitkä prosessi, että
että jos muistetaan Lissabonin sopimuksen, niin silloin kun oli perustuslaki luonnoksena lähdettiin etenemään, niin ajateltiin, että se on vuoden parin juttu, mutta se kesti yli 10 vuotta ennen kuin Lissabonin sopimus tuli 2009. Eli siinä niin kuin allekirjoitan täysin Evelinan huolen tältä osin. Sitten mitä tulee niin kuin tähän laajentumiseen, niin mun mielestä se edeltävä niin kuin iso laajentuminen, mikä tapahtui silloin 2000-luvun alkupuolella, niin siinä tietyllä tapaa musta EU ajoi seinään. Me samanaikaisesti voimalla lähdettiin tiivistämään integraatiota ja sitten samanaikaisesti laajennuttiin. Yleensä jos katsotaan niin kuin tutkimuksellisesti, niin jompikumpi tie pitää valita. Eli siinä mielessä olisin vähän kriittinen ehkä sen laajentumiseen. Et jos me nyt tässä kohtaa halutaan tehostaa Euroopan unionin toimintaa ja ehkä lisätä integraatiota myöskin, niin siinä kohtaa ehkä samanaikainen voimakas laajentuminen niin ei välttämättä palvele unionia. Kiitoksia. Nyt on aika päättää tämä osa tätä paneelikeskustelua, eli moderoitu paneelikeskustelu, ja pyytää itse asiassa EK:n toimitusjohtaja Jyri Häkämies esittämään kommentit tälle paneelille, ja sen jälkeen sitten jatketaan vielä yleisökeskustelun muodossa, mutta väistyn tästä hetkeksi. Helsingin tätä Suomen toimistolle, tästä edustustolle, tästä tilaisuuden järjestämisestä ja Juhalle aivan erinomaisesta vedosta sekä tietysti meidän hyville panelisteille erittäin rakentavaa korkeatasoista keskustelua. EK julkisti tänään niin kuin EU-tavoitteensa seuraavalle parlamenttikaudelle. Tänäänkin keskustelussa sanottiin, että ollaan kovin myöhään liikkeellä. Me ollaan nyt yli vuotta aikaisemmin liikkeellä, haluttu nostaa joitakin kysymyksiä. Keskustelu varmasti jatkuu ja niiden kuuden teeman kautta vähän kommentoin tätä käytyä keskustelua. Jos mä saan ensimmäisen kalvon, joka liittyy nimenomaan tähän yhteisvastuullisuuteen. Mielestäni tämän linjan pitäisi edelleen olla meidän päälinja. Jokainen maa kantaa ensisijaisesti itse sen vastuun oman maan taloudesta ja että EU keskittyy niihin asioihin, joilla on unionin tasolla lisäarvoa. Mutta tätä haastetaan koko ajan määräajoin. Nyt on finanssipoliittinen väline lanseerattu julkisuuteen, suvereniteettirahasto ja EK:n linja tässä asiassa on se, että kun elpymispaketin vielä prosessointi on kesken, niin tulee olla äärimmäisen pidättyväinen uusien yhteisvastuullisten elementtien tekemiseen. Finanssisäätely, joka on ehkä nyt tuolta Piilakson kautta tänään hyvin ajankohtainen aihe, mutta Suomen rahoitusjärjestelmä on erittäin pankkivetoinen ja sen takia niin kuin, voisiko sanoa, että kasvun rahoituksen osalta on huolia siitä, että mikäli finanssisäätelyä entisestään tiukennetaan, niin se vaikuttaa meidän erityisesti PK-yritysten kasvumahdollisuuksiin. Eli malttia finanssisäätelyä. Hyvä, otetaan seuraava kalvo. Tästä paneeli oli kovin yksimielinen, eli tässä ei ole vaihtoehtoja Venäjän hyökkäyssodan osalta, eli se täytyy pystyä torjumaan. Siinä on kysymys arvoista, siinä on kysymys siitä, että miten kansainvälistä oikeutta noudatetaan ja miten Euroopassa jatkossa tapahtuu. Edelleen jälleenrakennuksen osalta noin aika laajasti myötämielinen käsitys, tietenkin sitten se kysymys, että millä se rahoitetaan. Juha jo otti ikään kuin elpymispaketin kaltaisen lainanoton, toinen on sitten jäsenmaksun korotus ja kolmas on sitten omat varat. Ja tässä tuli aika hyvin se haaste esille, eli tämä sota on myöskin kovaa taistelua puolustusteollisuuksien välillä ja olen antanut kertoa itselleni, että Venäjällä on konvertoitu aika paljon siviilitehtaita ammustuotantoon ja näin ollen niin kuin se linja, että miten pystytään Ukrainaa auttamaan, mutta samanaikaisesti nostamaan kapasiteettia eurooppalaisessa puolustusteollisuudessa. Siitä minusta oli hyvin, hyvin konsensushakusta näkemystä. Kolmas kalvo, strateginen autonomia etenee. Siitä Suomessa on aika lailla kavahdettu, että mitä sillä tarkoitetaan, että mitä on se eurooppalaisen omavaraisuuden tai strategisten kyvykkyyksien vahvistaminen, koska me olemme tietysti lähteneet aina niin kuin sisämarkkina-ajatuksesta ja siitä, että erilaiset toimitusketjut ovat mahdollisimman kilpailukykyisiä.
kuitenkin näkisin niin, että tämä juna etenee ja Suomi voi sanoa ei ja pysyä niin kuin kokoussalien ulkopuolella tai tuoda siihen suomalaista sisältöä. Meillä on taatusti myös annettavaa esimerkiksi energiapolitiikassa, raaka-aineissa, kvanttiteknologiassa, tekoälyssä, eli tuoda suomalaista sisältöä, ja tämä tulee taatusti olemaan seuraavalla hallituksella tavalla tai toisella pöydällä. Sitten neljäs kalvo. Tämä, joka paljon tässä puhuttiin, eli tämä vapaakaupan tilanne ja valtion tukien löysentäminen, jota nyt tapahtuu, ja meidän tietysti olemme hyvin pitkälti samaa mieltä kuin paneelissa, että meidän linja on jatkossakin se, että me emme tätä valtiotukikilpailua Euroopan sisällä voita näin ollen, hyvin vaativa edunvalvontaharjoitus tulee olemaan silloin 2025, että näitä määräaikaisia, toivon mukaan tarkkaan kohdennettuja valtion tukia poistetaan ja se EU:n ydinajatus sisämarkkinoista voisi palautua. Se on vaikea harjoitus. Yleensä kerran tullut yritystuki niin jää pysyväksi ja näin ollen niin tarvitaan kyllä voimaa ja kavereita sen asian tekemiseen. Viides kalvo, tämä ei ehkä tässä paneelissa kauheasti noussut esille, mutta vanha tämmöinen fraasi, että Suomi on saari tai Suomi on pussin pohjalla, niin se on entisestäänkin korostunut tämän Venäjän hyökkäyssodan johdosta. Eli aika moni asia, oli se sitten energia tai kuljetusreittejä tai jotain muita, niin meni Suomesta eteenpäin Venäjälle ja niin edelleen. Nyt tämä yhteys on poikki vuosiksi, kenties vuosikymmeneksi. Se korostaa meidän yhteyksiä länteen. Oli se sitten meri, ilma, rautatiet tai tiet. Eli niitä pitää huolehtia ja myöskin niin kuin strategisesti miettiä, että onko meillä kenties tämän yhden meriyhteyden, joka on Itämeri, lisäksi mietittävä Norjan kautta yhteyttä myöskin niin kuin eteenpäin, ja sen tyyppisiä avauksia on tehty varmasti pitkässä puussa ja vuosikymmenten päässä, mutta yhtä kaikki, niin sille voi olla myöskin saatavissa EU:n ja Naton rahoitus. Ja viimeisenä kuudentena kohtana niin tämä energia- ja ilmastopolitiikka, joka paljon nousi tuossa keskustelussa esille, se on tyydytyksellä tervehdin sitä, että kaikki pitävät riman korkealla. Tämä on Suomelle iso mahdollisuus, energia- ja ilmastopolitiikka, ja sitten pitää aina muistaa sanoa siihen yhteyteen digitalisaatio, koska digi on hyvin pitkälti se myöskin väline, jolla sitä energia- ja ilmastopolitiikkaa tehdään, ja että ei ole energia- ja ilmastopolitiikkaa ilman digiä. Tässä joitakin huomioita ja niistä sitten kommentteja tähän paneeliin, ja sanoisin, että hyvin samansuuntaisesti tässä paneelistikin myöskin näitä asioita tarkastelin. Kiitoksia. Kiitokset Jyri Häkämielelle näistä kommenteista, ja oli todella mielenkiintoista huomata, että hyvin paljon löytyy samankaltaisuutta itse asiassa paneelin sisällöistä. Me emme tätä mitenkään valmistelleet yhteistyössä kovastikaan EK:n kanssa, mutta näköjään teemat ovat sen kaltaisia, että niistä löytyy yhteistä pintaa paljon. Mutta nyt meillä on tilaisuus sitten käydä keskustelua yleisön kanssa, ja nyt täällä paikalla olijat voivat esittää lyhyitä kysymyksiä panelisteille. Mä oon käsittänyt, että muutamilla panelisteilla on aikatauluhaasteita, että saatamme joutua lopettamaan tuossa 15 vaille, mutta aloitetaan nyt yleisökysymyksistä, ja täällä taitaa olla ainakin kolme kättä heti pystyssä, ja Maria Blässär saa aloittaa, ja mikrofoni tulee. Mikrofonia on hyvä käyttää sen takia, että tätä seurataan myös online-striimin välityksellä. Joo, kiitos paljon panelisteille hyvästä keskustelusta ja moderaattorille. Ihan nopea pari huomiota tähän ennallistamiskeskusteluun. Me huomattiin syksyn aikana, että siinä aika paljon oli liikkeellä väärinkäsityksiä, ja mä haluaisin ihan muutaman kommentin tässä tehdä. Eli siis näihin tavoitteisiinhan ei ole päästy vapaaehtoisiin toimiin, ja sen takia komissio nyt lähti sitten liikkeelle ja ehdotti tällaista niin kuin velvoittavaa lainsäädäntöä. Mutta EU ainoastaan asettaa sen tavoitteen,
suhteen, eli EU ei puutu esimerkiksi siihen yksityisen omaisuuden suojaan Suomessa, vaan nämä keinot, joilla sitten Suomi pääsee niihin tavoitteisiin, on täysin suomalaisten omissa käsissä. Eli tämä on tosi tärkeä pointti huomata. Ja toinen asia on se, että sinne on tullut mukaan tosiaan tämä vuosi 1952, jota on aika paljon ihmetelty suomalaisessa keskustelussa. Se ei suinkaan tarkoita sitä, että Suomen pitäisi palautua 50-luvun yhteiskunnaksi, vaan se niin kuin tämmöinen luku on valittu sinne mukaan, koska se on ensimmäinen vuosi, jolloin on olemassa vertailukelpoista dataa. Kiitos, tämä halusin vaan tehdä. Kiitoksia. Ja sitten kysymyksiä. Siellä ainakin Helena Petäjistö oli ensimmäinen käsi, jonka näin, ja sitten oli kaksi kättä tässä. Aloitetaan. Kiitos. Mä ottaisin esille tämän sanan EU-vero. Se on yhtä suuri kirosana meillä kuin Ranskassa bensavero. Eli kun täällä kuitenkin tuli ilmi, että me kaikki ymmärretään se, että tämä EU:n strateginen suvereniteetti, että se on tärkeä ja ihan elinehto ja tavoiteltava, mutta se maksaa. Ja Elina Valtonen otti esille tämä hiilivero, mutta sitten on muitakin haittaveroja olemassa. Ja jos ajatellaan, että mikä on se kaikkein vähiten niin kuin kansalaisen näkökohdasta semmoinen ei niin hirveän vaikeasti hyväksyttävä voisi olla nämä haittaverot, jos ne meni sinne EU:lle. Niin pitäisikö tämä EU-vero ruveta nyt vähän selittämään kansalaisille eri tavalla, että ne ymmärtäisi, mistä tässä on kysymys? Kiitoksia. EU:ssa puhutaan omista varoista, eli veroluonteisista maksuista, mutta otetaan tässä kaksi kysymystä vielä mukaan, niin saadaan mahdollisimman paljon yleisöä mukaan. Oliko Marja Rissalakki seuraava ja sitten siitä herra hänen vieressään? Kiitos panelisteille hyvästä keskustelusta. Mä olisin kysynyt hallitusohjelman kirjauksia. Miten te koette, kuinka tarkat kirjaukset voidaan tehdä tilanteessa, jossa maailma, kuten ollaan nähty viimeisen 4 vuoden aikana, muuttuu koko ajan aivan meidän silmissä, jotta niihin ei sitten puolueet vetoa. Eli se on musta yksi aika tärkeä asia, varsinkin kun EU-politiikkaa mietitään. Kyllä, kiitoksia tästä kysymyksestä. Suomen entinen pysyvä edustaja Euroopan unionissa. Sitten siitä vierestä herra. Joo, Matti Mannonen teknologiateollisuudesta. Kiitos hyvästä paneelista tähän asti. Mä kysyisin sellaista asiaa, kun nyt viime viikolla komissio päätti oikeasti niin kuin höllätä näitä valtion tukisäännöksiä ja tuli aikamoiset höllennykset vuoteen 2025 loppuun asti. Ja te olette, osa teistä on seuraavassa hallituksessa, niin miten te pidätte huolen suomalaisten yritysten kilpailukyvystä tässä uudessa tilanteessa, kun meillä nyt ei oikeasti ole varaa hirveästi venyttää sitä velkavipua ainakaan? Kiitoksia. Ja nyt mä sanoisin, että mennään takaisin paneeliin ja sen jälkeen otetaan toinen kierroksi vielä kysymyksiä. Eli täällä oli kysymys ensinnäkin omista varoista EU-verosta, sitten oli toinen kysymys hallituksen EU-poliittisista linjauksista. Tämä oli myös se kysymys vähän, jota aion takaa sillä kysymyksellä, että onko hallitus valmis avaamaan perussopimukset 4 vuoden aikana, jos tällainen prosessi käynnistyy. Ja sitten oli valtion tuista edelleen, että kaivataan lisäkeskustelua oikeastaan siihen vakavaan yhtälöön, että oikeastaan on olemassa vain näitä Suomen näkökulmasta haasteellisia vaihtoehtoja valtion tukien nostamista, sallimista tai sitten toisaalta toinen puoli kolikkoa, usein tämä yhteisvastuun tai yhteisten toimien lisääminen. Että tästä halutaan nyt varmasti vielä lisätietoa. Kuka haluaa aloittaa, voitte valita myös sitten näistä sen, mikä teillä on lähinnä sydäntä. Riikka Pakarinen, tässä on käsi ensin ylhäällä ja sitten Atte Harjanne ja sitten Elina Valtonen. Niin, kiitoksia erinomaisista kysymyksistä. Ensinnäkin tuohon EU-veroon, mä oon Helenan kanssa täysin samaa mieltä siitä, että sitä pitäisi avata vähän enemmän ja mieluumminkin puhua sitten niistä omista varoista. Mutta niin kuin tuossa omassa puheenvuorossani, kun puhuttiin tästä budjetista, niin sanoin, niin tämä on jotenkin semmoinen skitsofreinen tilanne, että me Suomessakin ollaan paljon vaatimassa meille maataloustukia, aluetukien kautta, JNE, mutta sitten kun aletaan puhua näistä omista varoista, tai sitten siitä, että ollaanko valmiita laittamaan vähän enemmän siihen EU-jäsenmaksuun PKT:stä, niin sitten ollaankin niin kuin todella kriittisiä.
Eli mun mielestä niin kun pitää olla rehellinen siinä suhteessa, että me tarvitaan isompaa EU-budjettia, jos me halutaan niin kun luoda EU:sta vahvempaa. Ja silloin pitää myös niin kun esimerkiksi näitä haittaveroja sitten niin olisin täysin valmis niin kun keskustelemaan siitä, pohtimaan sitä, että voitaisiko näitä ohjata entistä vahvemmin sitten niin kun EU-budjettiin. Sitten tuosta vaaliohjelmasta, niin kyllä mä näkisin, että tässä maailmanpoliittisessa tilanteessa niin meillä pitäisi olla enemmänkin semmoinen strateginen vaaliohjelma, jossa olisi ne isot tavoitteet määritelty. Ja sitten hallituskauden aikana voitaisiin sitten mennä yksityiskohtiin. Sitten se työvoimasta, kyllä mun mielestä niin kuin se, kuinka me pidetään suomalaisista yrityksistä huolta ja niiden kilpailukyvystä, niin totta kai kansallisesti musta ykköskysymys on se, että meidän pitää saada osaavaa työvoimaa tänne. Se on kaikkein suurin pullonkaula tällä hetkellä. Kaikki pitää tehdä sen eteen, että Suomi on houkutteleva. Ja toinen, mikä liittyy tähän, niin totta kai verotus. Keskustelu on tärkeää se, että yrityksen verokuormaa ei tulla kasvattaa myöskään seuraavalla hallituskaudella, niin kuin ei tällä hallituskaudella kasvatettu. Joo, kiitos Helena Petäistä, erinomainen kysymys. Tässä on ehkä varmaan suomalaisille on sit myös tärkeää kertoa se, että on tietysti päivän selvää, että jos me kyetään siirtämään joitain tehtäviä EU-tasolle, niin ne poistuvat sitten ikään kuin kansallisesta piiristä, jolloin se verotus siirtyy sitten sinne EU:lle pois kansallisesta piiristä. Eli kyllähän meidän intressissä varsinkin näin erittäin ankarasti verottavassa maassa on se, että kokonaisveroaste ei kiristy ja tämän pitää olla tietysti ohjenuora kaikessa päätöksenteossa tähän suuntaan, kun toivottavasti mennään. Ja sitten Marja Rissakille, niin samaa mieltä Riikan kanssa siitä, että strategiset EU-tavoitteet ja kyllä meille kokoomuksessa, jos ollaan hallitusyhteistyössä tai sitä jopa muodostamassa, niin se ensimmäinen kirjaus siellä on kyllä se, että Suomi on Euroopan unionin jäsen. Ja sitten tähän yritysten kilpailukykyyn, on asioita, joihin voidaan vaikuttaa ja sitten on asioita, joihin ei voida vaikuttaa. Ja nyt kun valitettavasti tällaiset valtion tukihöllentämiset tuli, niin meidän ei edelleenkään tarvitse, tai eihän meillä olisi myös mahdollisuuksia mennä siihen suuntaan. No nyt tosiaan on pidettävä huolta sit siitä, että nämä on niin kuin aidosti väliaikaisia toimenpiteitä, että Euroopan unionissa ymmärretään se, että mikä meidän kaiken vaurauden ja hyvinvoinnin lopulta se ajuri on ollut kaikki nämä vuodet ja se on nimenomaan kilpailu, markkinatalous ja siinä ympärillä tietysti hyvinvointivaltio, jolloin me voidaan sitten omalle elinkeinoelämään tai on pakkokin keskittyä meikäläiseen kilpailukykyyn täällä ja valitettavasti ehkä tämän viimeisen 15 vuoden aikana niin tässä on otettu takapakkia, mutta suunta pitää kääntää. Joo, kiitos hyvistä kysymyksistä. Kyllä se niin, että vero on vähän sellainen mörkö sana ja sitä on tässä kierrelty, mutta ehdottomasti näin, että EU kannattaa olla kyky kantaa sellaisia veroja, joita on mielekästä kantaa EU-tasolla. Ja just niin kuin Elina sanoi, niin se ei ole lisäistä, vaan se olisi niin kuin osittain korvaavaa. Haittaverojen haaste on tunnetusti se, että jos ne on tehokkaita, ne haitat poistuu ja sitten loppuu se rahankin tulo. Siinä se pitää niin kuin miettiä, että se on myös niin kuin pitkällä aikavälillä kestävällä pohjalla se tavallaan EU-fiskaalisesti tästä näkökulmasta. Mutta tämä on semmoinen sana, jossa mä toivon tiettyä suoraselkäisyyttä itseltäni ja kollegoiltani. Niin tämähän on se syy, miksi meillä osittain ei ole vaikka meidän hyvinvointi- ja sote-uudistuksessa ei ole verokomponenttia, kun se on ikävä sana, että sitä on vaikea myydä porukalle. Siis on siinä muitakin, mutta tavallaan, että musta tässä kaipaan just tällaista rehellisyyttä hommaan. Hallitusohjelma on mun mielestä tavoitteita. Kaikista hölmöitä on niin kuin sitoa käsiä hirveän tiukoilla linjauksilla. X, Y ja Z ei ainakaan käy tyyppisesti. EU-ero ei käy siitä mahdollisimman mieltä. ja sitten lähtee niin kuin ajaan niitä. Ja Suomen kilpailukyky, tosi hyvät pointit Riikalta, osaava työvoima, hirveän tärkeä investointiympäristö, joka houkuttelee. Ja sitten toisaalta me ei voida niinku työntää, yksi asia, mihin meillä ei ainakaan ole varaa, on niinku säilyttävät yritystuet. Et meidän pitää se oma yritysten tukeminen suunnata talouden uudistamiseen, niinku luomiseen, TKI:hin, tämän tyyppisiin, uusien teknologioiden skaalaamiseen. Ja siinä on niinku meidän, jos me saadaan tämmöistä osaamisen ympärille rakentuvaa taloutta enemmän, niin se on se meidän etu. Tosi paradoksaalista toteaa, että toinen meidän etu, mihin annetaan panostaa, on se, että meillä olisi paljon päästöntä puhdasta energiaa, joka sitten taas on tässä uudessa niin kuin dekarbonisoituvassa maailmassa niin ehdoton vientivaltti, tai siis kilpailukykyvaltti. Kiitos. Sitten oli Evelina Heinäluoma ja sitten vielä Sakari. Joo, mä olen samaa mieltä Aten kanssa, että tässä kilpailussa pärjää
pärjää vain Suomen kaltainen maa, jos me panostetaan vahvaan osaamiseen ja tutkimus- ja kehitysinvestointeihin. Ja siinä suhteessa varmaan tässä rakennerahastopuolellakin niin, ja EU-varojen jakamisessa, niin me voitaisiin enemmän myös kiinnittää huomiota siihen, että me jaettaisiin niitä rahoja näille meidän korkeakouluille ja sitten osaamiskeskittymille, josta sitten syntyy sitä uutta kasvua ja tulevaisuuteen päin katsovaa Suomea. Et siinä uskon, että tuleva hallituksen kannattaisi vähän uudelleen katsoa myöskin, että mistä sitä tulevaisuuden kasvua saa. Ja hallitusohjelmakirjauksista on samaa mieltä tässä kollegojen kanssa, että tämä maailma on näyttänyt sen, että yllättäviä käänteitä tulee ja silloin kannattaa olla se perusfilosofia selkeä, mutta sitten valmiutta hakea myös EU-tason ratkaisuja, niin kuin vaikka historiassa oli tämä turvapaikkakriisi ja EUn yhteinen maahanmuuttopolitiikan turvapaikkalinjausten hakeminen, niin kun oli linjattu hallitusohjelmassa hirveän selkeästi, että siihen ei lähdetä, niin sitten Suomi päätyi äänestämään näissä keskeisissä pöydissä tyhjää. Ja sehän on edunvalvonnan kannalta niin kuin kaikista tylsin vaihtoehto. Joo, tässä on aika monet kysymykset käsiteltykin. Itse olen sitä mieltä myös, että hallitusohjelmassa kannattaa ne lähtökohdat keskustella avoimesti läpi ja panostaa siihen että se ajattelu, kunkin ajattelu saadaan ikään kuin työstettyä läpi ja ymmärrettyä sillä ajatuksella, että ne voi myös muuttua sitten siinä toimeenpanossa tai yksityiskohtaisessa käsittelyssä. Mitä tulee taas näihin erilaisiin hiilitulleihin ja muoviveroihin, niin ehkä yksi vaan semmoinen näkökulma, mitä mä itse olen miettinyt aika paljon viime aikoina, kun näitäkin on käsitellyt, niin ne menee yllättävän kompleksisesti. Siis esimerkiksi nämä hiilitullit, että mekin kannatetaan niitä esimerkiksi meidän ympäristöohjelmassa, mutta sitten kun niitä lähdetään ihan oikeasti tekemään, niin siellä tulee paljon erilaisia näkökohtia, mitä on ollut vaikea hahmottaa. Sama tämä muovivero, mikäli muistan oikein, niin siihen tulee kaikkea sellaisia kysymyksiä, että mitkä muovit siihen lasketaan, onko siellä polyesterit, polyeteenit, onko siellä erilaiset välituotteet, hartsit, miten ne syrjäyttää jotain, vaikka puutuotteita ja niin edespäin. Niissä saa aikamoisen päänsäry, jos haluaa. Kiitos tästä. Mä joudun lähteä junalle. Selvä. Hyvää junamatkaa. Me jatkamme vielä kuitenkin yleisökeskustelua täällä. Täällä oli jotenkin 2 kysymystä, 3. Eli aloitetaan siitä. Sitä keskeltä. Näin. En tunne. Läpällä. Silja Pasanen, liikenne- ja viestintäministeriön kansainvälisten asioiden johtaja. Ensinnäkin kiitos tästä paneelista ja keskustelusta. Tämä on hirveän kaivattua keskustelua nyt vaalien alla. Ja jotenkin mä niin kuin ajattelen, että EU on sisäpolitiikkaamme ja sen takia tästä täytyy keskustelua. Vielä viitaten tilaisuuden nimeen, mitä Suomi haluaa EU:lta, niin mä sanoisin paremminkin, mitä me Suomi haluamme EU:ssa tai osana EU:ta. Tästä EU-ennakkovaikuttamisesta pari sanaa. Mä haluaisin tuoda sitä esille, että se on kuitenkin hyvin niin kuin perustyötä, mitä me ministeriöissä teemme. Ja meillä on hyvin paljon onnistumisia myöskin siitä, että Suomen EU-tavoitteita on saatu läpi pienissä ja isoissa aloitteissa. LVM-alalta nostan vaikka digi- ja datakysymykset, talvimerenkulun edistämiset, TNT-asiat ja niin edelleen. Tehdään tätä yhteistyöstä jaostojen kanssa ja sidosryhmien kanssa. Ehkä se, missä me voitaisiin petrata ministeriössä, on tehdä sitä paremmin näkyväksi ja tuoda niitä onnistumisia esille, koska niitä on. Mutta me ei ehkä osata aina kertoa niistä hirveän hyvin, niin tässä me ehkä aiotaan petrata jatkossa ja ainakin LVM:ssä tehdään tämän eteen työtä. Kiitos. Kiitoksia tästä kommentista. Varmasti hyvä ottaa myös huomioon tämä, että EU-politiikassa Suomi omien etujensa ajamisessa myös onnistuu. Tietenkin poliittisessa keskustelussa tämä jää usein vähemmälle huomiolle, mutta sitten oli vielä 2 muuta kysymystä ainakin. Täällä oli toinen, ole hyvä siinä. Ja sitten oli siellä. Kiitos, Mari Pekonenranta Finanssiala ry:stä. Tämä tuli sopivaan väliin, koska jatkaisin juuri tästä samasta teemasta kuin edellinenkin puhuja. Ja niin kuin tästä
ehkä tämmöisen alan sidosryhmän edustajan näkökulmasta, niin totta varmasti on tästä EU-ennakkovaikuttamisesta ja mitä hallituksessa ja valtioneuvostossa ja ministeriöissä voidaan tehdä vielä lisää ihan konkretian tasolla. Sidosryhmän näkökulmasta monesti tulee se olo, että ollaan aika myöhään liikkeellä. Meillä on todella hyvä tämä hieno U-kirjelmäjärjestelmä. Valtioneuvosto tekee hyvän selvityksen ja alustavat vaikutusarviot eduskunnalle ja eduskunta pääsee myös antamaan siitä näkemyksensä, mutta tämä tehdään vasta sen jälkeen, kun komission ehdotus on annettu. Eli se ei voi olla sitä ennakkovaikuttamista, jos halutaan olla jo paljon aikaisemmin liikkeellä vaikuttamassa sekä komission mielipiteisiin että muiden eurooppalaisten sidosryhmien mielipiteisiin ja kuulemassa ajoissa myös sidosryhmien näkemyksiä. Ja tästä olisin kysynyt, se tulikin esiin tässä monen teidän puheessanne tänään, mutta mitä niin kuin konkreettisesti voitaisiin tehdä, että Suomen valtionhallinnossa myös näissä ihan niin kuin yksittäisissä merkittävimmissä hankkeissa tehtäisiin sitä ennakollista vaikuttamista ja käytäisiin keskustelua. Kiitoksia. Sitten oli vielä yksi kysymys siellä. Herra, nosta käsi vaan ylös, niin saat mikrofonin. Kysymys, pitäisikö maatalouspolitiikka EU:ssa pitemmällä tähtäimellä siirtää takaisin kansallisvaltion päätöksen tekee ruokahuollon turvaamisen takia. Joo. Kiitoksia. Maataloustuista kysymys. Nyt kysyn, että onko vielä kysymyksiä? Siellä on ainakin yksi käsi. Joo. Niin, CAP. CAP, eli Common Agricultural Policy, yhteinen maatalouspolitiikka, varmasti suomennos. Ja sitten oli siellä... Hei, mä oon Josetta Nousiokin Reilukauppa ry:stä ja tulin tänne aivan myöhässä, eli en tiedä, ootteko puhuneet jo yritysvastuusääntelystä, mutta ei haittaa, vaikka se tulisi uudestaankin. Eli EU:ssa tällä hetkellä valmistellaan yritysten kestävää toimintaa liittyvää sääntelyä, asianmukaisen huolellisuuden velvoitetta ihmisoikeuksista. Ja haluaisin kysyä, että miten varmistetaan, että Suomi seuraavallakin hallituskaudella ajaa mahdollisimman kunnianhimoista sääntelyä. Nythän siellä näyttää vähän siltä, että ei välttämättä tule kovin kunnianhimoista siitä. Ja kuitenkin meillä on Saksassa, Ranskassa, Norjassa, Hollantiin tulossa samantyyppistä sääntelyä, niin miten Suomi sitten huolehtii siitä, että myös meidän kansallinen sääntely on sillä tasolla, että meidän yritykset ovat valmiudessa ja säilyvät kilpailukykyisinä tässä sääntelyn kehityksessä. Kiitoksia kovasti. Nyt on tilanne se, että tullaan viimeistä kertaa tänne paneeliin ja meillä on tässä kolme teemaa ainakin, eli oli ennakkovaikuttaminen sekä kommentti että kysymys, mitä tehdä konkreettisesti, että ollaan siis hyvissä ajoin vaikuttamassa erityisesti. Sitten oli yhteisen maatalouspolitiikkaan liittyvä kysymys, pitäisikö se palauttaa pääsääntöisesti kansalliselle tasolle ja sitten oli yritysvastuuasetus. Aloitetaan kenestä? Elina Valtasella on kiire myös. Ole hyvä. Joo, kiitos. Erinomaisia kysymyksiä jälleen. Täysin samaa mieltä, että myös onnistumisista pitää kertoa, mutta se koskee myös poliitikkoja. Nythän tämä on usein se, että tavallaan se, niin kuin mitä se näyttäytyy kansalaiselle, on näin, että EU taas tekee jotain, mikä on ongelma, ja sitten ikään kuin kansallisella tasolla se niin kuin korkeintaan torpataan. Niin siis mun on itse asiassa vaikea ymmärtää, miten suomalaisten niin Euroopan unionin niin kuin diggausprosentti on niin korkea siihen nähden, kuinka paljon tämä markkinoidaan niin kuin just päinvastoin, koska kuitenkin me ollaan EU:lta saatu aivan mielettömästi esimerkiksi just sisämarkkinoiden kautta ja kaiken muun kautta, että ollaan siirrytty kohti askeleita kohti eurooppalaista elämäntapaa. Toki niin kuin askeleita vielä otettavana, mutta hyvä näin. Tähän niin kuin sitten konkreettiseen vaikuttamiseen, niin vaikka olisikin niin ja on järkevää, että hallitusohjelmaan, ketä siellä sitten onkaan, mutta meidän näkökulmasta on järkevää kirjata EU-tavoitteet ikään kuin tavoitetasolla, niin kuin ylätasolla ja periaatetasolla, niin kyllä me ollaan luonnosteltu, me itse asiassa viime torstaina julkaistiin meidän Eurooppa tavoiteasiakirja, niin siellä muun muassa tähän vaikuttamiseen ja yleensäkin meidän EU-politiikan johtamiseen kyllä käytetään aika paljon aikaa tai ollaan käytetty aikaa sen luonnostelemiseen ja pohtimiseen ja on kirjaukset siellä olemassa. Eli halutaan
toimia niin, että sitten kun vuositasolla ikään kuin konkretisoidaan, että miten halutaan vaikuttaa yksittäisissä asiakokonaisuuksissa. Mutta ennen muuta kuin niitä periaatteita ja tavoitteita luodaan, niin kyllähän siellä täytyy tehdä valintoja ja poisvalintoja, että mitkä on ne ykkösasiat, joihin me halutaan Suomena vaikuttaa. Ja ihan viimeisenä halusin nostaa näin tässä niin kuin Euroopan kansalaisena, että on myös paljon semmoisia asioita, mihin ei välttämättä ole semmoista niin kuin yhtä kansallista intressiä. Et ihan samalla tavalla kuin meillä on tässä Suomen kansallisvaltion tasolla, meillä on hallitus ja oppositio, niin meillä on 5,5 miljoonaa ihmistä, joilla on kaikilla omanlaisensa näkemykset ja elämänpolut erilaisista asioista. Niin tämä pitäisi mun mielestä niin tulevaisuutta. Minun visioni Euroopasta on se, että me jonain päivänä ymmärretään se, että meillä on niin kuin kansalaisina vapaus ja vastuu Euroopan unionin asioihin, ja se on paljon paljon suurempi kuin se, että käydään tätä vuoropuhelua pelkästään kansallisvaltioiden kautta ja sitä matsia. Nyt oli hirveän pitkä puheenvuoro, niin mä sanon tosi tiivisti. Itse asiassa kaksi asiaa, mistä me ei tässä paneelissa olla kysytty tai puhuttu, mitkä on kuitenkin aivan jättimäisiä asioita. Ensimmäinen on se, että tosiaan mitä tehdään niin kuin rahaliiton kestävyyden osalta. Se on ihan niin kuin todella jättimäinen asia sen takia, että se tulee myös vaikuttaa siihen, miten kansalaiset näkee tämän kokonaisuuden. Ei mennä siihen nyt. Ja toinen on se, että mä väitän, että se, miten me Euroopan unionina liittyy myös maataloustukiin, toimitaan Afrikan kanssa lähivuosina ja vuosikymmeninä, niin se tulee olemaan kohtalon kysymys ensisijaisesti Euroopan kannalta, ei niin Afrikan kannalta. Siis niin taloudellisesti, sosiaalisesti, muuttoliikkeen kannalta, mutta ennen muuta myös geopoliittisesti ja geostrategisesti. Ja nyt me joudumme lähtemään. Kiitos erinomaisesta keskustelusta ja ensi kertaan. Heippa. Kiitoksia. Ymmärrämme. Ehdokkaat ovat kiireisiä näinä viikkoina ja päivinä ennen vaaleja. Kiitoksia myös Elina Valtoselle. Sitten mikrofoni on Riikka Pakarisen kädessä, eli voitte jatkaa. Täällä okay, no, maatalouspolitiikkaa myös liittyvä kysymys. No niin, ensinnäkin tästä vaikuttamista. Minusta on erittäin hyvä, että tätä keskustelua käydään. Suomessa tämä ennakkovaikuttaminen ja vaikuttaminen EU-tasolla, niin se on kehittynyt, sanotaanko viimeisen 10 vuodenkin aikana. Mutta no, jos ennakkovaikuttamista puhutaan, niin mun mielestä niin totta kai silloin on se komissio siinä niin kuin ykköskohteena. Ja kyllä siellä pitkälti merkkaa ne, että kuinka hyvin ja kuinka tiiviit niin kuin aidot suhteet, henkilösuhteet meillä on niihin keskeisiin päättäjiin. Tai niihin, jotka sitä lakia ovat valmistelemassa, direktiivejä valmistelemassa. Eli sitä pitää varmasti kehittää. Ja kirjata tosiaankin ne, niin kuin ne pääkohteet, pääpointit, niin seuraavankin hallitusohjelma, mitkä on ne kaikkein tärkeimmät jutut. Mutta sitten toinen vaikuttamisen väylä, tämä parlamentti. Ja mun mielestä siinä edelleenkin Suomella on valtavasti niinku kehitettävää. Me ei niinku kaikilta osin ymmärrä tästä parlamentin valtaa edelleenkään. Sekin on kehittynyt toki, mutta mepeillä ja yksittäisillä mepeillä, jotka ovat raportööreinä lainsäädännöissä tai varjoraportöörinäkin siellä, niin on ihan valtava valta. Ja siellä pystytään siinä vaiheessakin vielä muuttamaan hyvinkin radikaalisti sitä lainsäädäntöä. Ja tässä kohtaa musta niin kun sen parlamentin suuntaan, niin sinne kannustaa niin kun vielä voimakkaampaa vaikuttamista. Ja totta kai onnistumisia pitää tuoda esille. Sitten tämä maatalouspolitiikka. Aikana niin silloin olin maatalousvaliokunnassa, kun olin meppinä, ja tästähän silloin, kun Suomi liittyi EU:hun, niin käytiin huomattavan paljon keskustelua ja niin kuin koettiin ehkä myös maatalousväestön keskuudessa, että se on huono juttu, että nyt tuli yhteinen maatalouspolitiikka ja niin edespäin. Mutta nyt kun katsotaan sitten niin kuin vuosikymmenten jälkeen, niin kyllä mä pitäisin edelleenkin sen maatalouspolitiikan yhteisenä politiikan alana. Ja ihan jo ehkä suurin peruste sille on se, että kyllä sitä kautta niin kuin tulotaso myös maanviljelijöille on pystytty vakauttamaan. Et sitä ennen se vaihteli niin kuin oikeastaan hallituspohjittain, mutta kyllä tämä niin kuin, toki se on tullut byrokratia, sitä pitää karsia, mutta tulotason vakaus on pysynyt paremmin kuin aikaisemmin. Ja sen takia mä pitäisin sen osana EU-politiikkaa. Sitten tämä tulee tähän yritysvastuuseen, niin totta kai sen pitää olla keskiössä myös Suomessa. Ja kyllä mä luotan tässä myös yrityksiin, että se on myös heidän niin kuin kilpailukyvyn kannalta niin ensisijaisen tärkeää. Atte Harjanne ja Evelina Heisauma saa viimeisen sanan. Joo, tosi hyviä puheenvuoroja sinänsä oli. Musta mä ehkä pelastan ennakkonäkyvyyttä ja tuon vielä sen kulman, että on myös niin tietyllä tavalla kulttuurikysymys sen suhteen, että me puhuttaisiin niin kuin enemmän EU-politiikkaa. Se pitäisi ehkä tietyllä tavalla raivaa kaistaa meidän vaikka eduskunnan niin kuin kansanedustajien työstä, että se olisi mahdollisuutta osallistua siihen. Meillä kuuluu hirveän paljon sen, kun tavallaan teknisesti kyllä EU-päätöksenteon parissa, jos tuukirjeiden ja muiden kanssa, mutta sitten jää vähän, kuten tämäkin taitaa olla ainut ensimmäinen EU-päätöksenteon
politiikan paneeli tässä vaalien alla. Et meillä pitäisi olla siihen enempi niin kuin yksinkertaisesti kaistaa. Ja just puhuu, niin kuin Elina sanoi hyvin, niin meistä niin kuin osana ja sieltäkin hyvin, että tota, osana EU-ta eikä silleen, että tuolla on Bryssel, josta tulee tavaraa. Ja tota, että siellä on niin kulttuurista kiinni, mutta kyllä mä heitän pallon samalla myös sit sinne EU:n suuntaan, että kyllä EU on valtavasti petraamista sen läpinäkyvyyden ja ymmärrettävyyden kaiken kautta, että yritän niin tavallisena kuolevaisena pysyä kärryillä, mitä on tapahtumassa. Voit varmaan jotain poliitikon euroaktiivia, vähän uutisia lukea, kysyä ihmisiltä, jotka on siellä ollut, ja nyt puhutaan jo aika spesialisoituneesta ajankäytöstä, ja se on silti tosi vaikeaa, että kyllä se EU:n oma toiminta on todella niin kuin demokratian kannalta ongelmallista, miten läpinäkymätöntä se on. Ja tämä on niin kuin semmoinen yksi meidän vaikuttamisen kulma myös, että se on niin kuin strateginen osa EU-tulevaisuutta, sen niin kuin legitimiteetin kannalta olisi parantaa tätä huomattavasti. Maatalouspolitiikkaa en kyllä lähtisi sitä käppiä pilkkomaan. Mä luulen, että se johtaisi sellaisen protektionismin kierteeseen, jossa me nähtäisiin niin kuin todella paljon tehotonta rahankäyttöä, kalliimmat safkat, ja kukaan ei niin kuin voittaisi tässä loppupeleissä pätkän vertaa, että se on todella hazardi ajatus. Mä niin kuin näkisin, että se huoltovarmuuskomponentti, se voi hoitaa niin kuin tehokkaamminkin varmasti, jos on niin kuin huolta siitä, että me, ja varmasti on ihan perusteltukin huolta, että myös kansallisesti sitä kulmaa mietitään. Yritysvastuusta sinänsä on mieltä hyvä, että on niin kuin musta Suomen tärkeästä ajaa. Se on sellainen niin kuin lainsäädäntö, jossa on hyvä olla musta tarkkana, että niin kuin keinot vastaa päämäärää, että se on myös esimerkiksi PK-yrityksien kannalta niin kuin hyvä. Ja, tässä, ja toisaalta, että kun meillä on paljon sitten niin kuin vaikka ympäristöön liittyvää lainsäädäntöä, että nämä kaikki palaset pelaa niin kuin synkassa hyvin yhteen. Mutta tota, sinänsä tärkeää ja nimenomaan musta on hyvä ymmärtää, että tämä on niin osa kilpailukykyä, että yrityskenttä toimii vastuullisesti. Ja ehkä tässä pitää miettiä, että vähän sitä aikajanaa suhteessa EU-sääntelyyn, että miten, onko tarvetta tehdä kansallista komponenttia ennen sitä mahdollisesti joltain osin, mutta olennaista olisi saada niin hyvää EU-tason sääntelyä tässä ja olla siinä proaktiivinen. Kiitoksia. Ja sitten Evelina Heinäluoma. Joo, yritysvastuuasiasta samaa mieltä tässä kollegojen kanssa. Ehkä tässä vaikuttamiskysymyksessä on kuitenkin kaksi aika pragmaattista kysymystä. Ensimmäinen on resurssit. Meidän pitäisi ymmärtää se, että se vaikuttaminen vaatii myös ihmiskäsiä, puhuvia päitä, ja siihen meidän pitäisi panostaa huomattavasti nykyistä enemmän. Ja sitten toinen on tämä hallituksen EU-strategia, että nyt tällä kaudellahan tämä EU-ohjelma tuli aika myöhäisessä vaiheessa, että varmaan olisi koko hallituksen EU-politiikan kannalta hyvä, että se hallitusohjelman jälkeinen EU-strategia valmistuu aika varhaisessa vaiheessa, jolloin sitten siellä ollaan kuitenkin pystytty pääsemään jo pidemmälle, vaikka ei nyt yksityiskohtaisia asioita ratkottu viimeiseen asti, mutta kuitenkin ollaan päästy pidemmälle, jolloin se on sitten ohjaavana tekijänä kuitenkin sitten kaikessa siinä, mitä tulee eteen. Ja nyt kiitos tästä keskustelusta. Lähdetään viemään tätä EU-politiikan ilosanomaan omalta osaltani seuraavaksi Kontulan Ostarille. No kuinka niin paljon siellä ihmiset kyselee EU:sta? Kyllä. Kiitoksia. Kiitoksia panelistit, kiitoksia yleisölle. Hienoja kysymyksiä, kommentteja tuli paljon. Olen erityisen iloinen siitä, että EU-politiikasta keskustellaan ennen vaaleja. Tähän vaikuttamiseen sanoisin sen verran, että se on varmasti sellainen ikuisuuskysymys, on tärkeää panostaa siihen. Mutta sitten on myös tärkeää huomata, että vaikka kuinka vaikutettaisiin ja onnistuttaisiinkin, niin poliittisissa järjestelmissä päätöksenteko saattaa myös politisoitua, ja sekin on ihan normaali osa mitä tahansa isoa poliittista kysymystä, joten siihen on mun mielestä hyvä puolueiden varautua, että EU-asioista tullaan kiistelemään eduskunnassa, valiokunnissa ja myös sitten julkisessa keskustelussa jatkossakin, ja tässä keskustelussa on paljon varmasti hyviä eväitä siihen, miten edetään. Mä en ole nyt esittänyt kysymyksiä visiosta, ja siihen on ihan syykin. Mun mielestä EU-keskustelu on usein aika abstraktilla tasolla, ja aika positiivinen visio tässä kaikelta välittyy, ja nyt tavoite on kuitenkin saada myös konkretiaa sitten ja politiikkatoimien ympärille, ja mun mielestä ihan mukavasti siinä onnistuttiin, joten kiitoksia panelisteille, kiitoksia kysymyksen esittäjille, kiitoksia myös Jyri Häkämiehelle kommenteista. Tätä tilaisuutta on ollut ilo moderoida, ja nyt minulla on varmaan kunnia antaa puheenvuoro vielä Maria Blässerille, ja voit päättää tilaisuuden.
Tämä oli spontaani heitto Juhalta, eli ei minulla oikeastaan ole paljon tähän lisättävää kuin, että tosi kiva, että käytiin tämmöinen EU-keskustelu ja pidetään huoli, että ensi vuonna kun on EU-vaalit ja sitten joskus hamassa tulevaisuudessa seuraavat eduskuntavaalit, niin järjestetään näitä paljon, paljon enemmän. Hyvää päivänjatkoa kaikille.